Tervetuloa Helsingin Rautatien torille ja uuden live-lähetyksen pariin. Täällä on jo pidemmän aikaa, reilu 3 kuukautta, ollut 2 eri mielenosoittajan joukon 2 eri leiriä. Tuolla taustalla on turvapaikanhakijoiden pakkopalautuksia vastustava leiri, kun taas täällä toisella puolella on Suomi ensin leiri, joka omien sanojensa mukaan vastustaa laittomia maahanmuuttajia. Ja tämä tilanne on siis ollut muuttumattoman aika pitkään. Mutta tänään kuitenkin siihen on tulossa muutos. Nimittäin Helsingin kaupunki on määrännyt, että kummankin leirin pitää poistua. Näin uutisoitiin aiemmin. Sen takia, että tähän tulee Maailma kylässä -festivaali, joka tulee tonne taaemmas Kaisaniemen puistoon, mutta myös levittäytyy tähän Helsingin Rautatien torille. Kuitenkin nyt ihan breaking news. Viimeisimmän tiedon mukaan niin itse asiassa tämä leiri saa jäädä tänne, mutta Suomi ensin leiri pitää kuitenkin poistua. Ja tämä on mulle ollut pitkään vähän silleen mysteeri ja mua on hirveästi kiehtonut se, että minkälaisia ihmisiä täällä on, mitä he ajattelevat, mitä he haluavat ja niin edelleen. Ja sitä me ollaan täällä tänään selvittämässä. Ja tässä kameran takana on hyvä ystäväni ja kollegani Roosa Kuosmanen ja minä olen Jaakko Keso. Ja mä tässä yritän parhaimpani mukaan seurata teidän kommentteja ja kysymyksiä ja sitten välittää niitä eteenpäin. Me ollaan täällä teitä varten, joten laittakaa kirjoituksia tulemaan. Toivottavasti myös ääni kuuluu, koska täällä on hyvin tuulinen, mutta lämmin päivä. Tällä hetkellä on 16 astetta plussalla. Ja nyt suokaa hetkinen, anteeksi, laitan tästä itsekin tämän lähetyksen päälle, niin pystyn paremmin seuraamaan. Jaahas. Tää on näitä live-lähetyksen tällaisia riemuja. Olettaisi, että se olisi tossa heti auki, mutta missäs tää nyt onkaan? Pieni hetki. No niin, nyt näyttää lupaavammalta. Jahas. No niin, mutta mennään peremmälle. Ei oo ketään vastustettavaa. Päivää. Ei oo täällä ketään. Me tuotiin teille pullaa. Tässä olisi, onkohan Marko paikalla tai Erik? Me tuotiin pullaa. Mä ajattelin, että sellaista kahvia. Mä haluaisin tulla tutustumaan. Pomoa paikalla. Okei. Mitä tuntomerkkejä pomolle? Okei. Onko se Marko? Okei. Löydätte Marko tuolta toiselta puolelta. Voitko tulla näyttämään? No en voi tulla kyllä. Okei. Ja missä on pomo? Leirin pomo. Marko nimi. Niin. Mä tulin vastikään tänne, mutta yleensä hän on tuolla meidän isommalta perukoilla. Okei. Kiertäkää tää tonne taakse, niin sieltä löytyy. Okei. Niin, tässä oot sä aktiivijäsen itse? Oot sä täällä leirissä paljon? Mä en enää käy täällä. Me kuvataan Yle-kioskille videota. No, sitten kannattaa tuota meidän johtoa. Okei. Joo. Ei. Miksei? Kun me sanotaan nyt ei. Me ajateltiin, että jos me oltais voitu tutustumaan. Meillä on vähän toinen juttu tuossa. Mitä tuolla tapahtuu sitten? Kysy Marjalla Toivoselta, että mitä se on taas keksinyt. Mut tuolla on paljon ihmisiä, näkyy tuolla taustalla. Pitää joko katsoa mitä. Jahas. Toivajan se toilaudut. Jaha. Annetaan sitten myöhemmin, mutta... Voidaanko me palata vähän myöhemmin? Joo, vähän myöhemmin. Kun mä tiedätkö, tuliaisia ja kaikkea. Lisää live-lähetyksen haasteita. Olen käynyt täällä aiemmin eilen ja tuossa loppuviikosta viime viikolla. Ja taisi ok kuvata täällä, mutta nyt tuli tosi jyrkkä ei. Ennen kuin edes kysyttiin mistä me ollaan tultu, mutta tosi ihmiset täällä on ilmeisesti jonkinlaista niin kuin hierarkiaa siinä mielessä, että
sanoin, että etsi pomo. Ja nyt me yritetään etsiä pomoa, joka on ehkä Marco de Witt, mutta mä en ole varma. Täällä on paljon itse asiassa katsojia. Erittäin kiva, että ootte täällä. Tää on hieman haastavaa tässä niinku yrittää toimia ja selata kommentteja samaan aikaan. Moi moi. Me kuvataan Yle Kioskille nyt live-lähetystä. Loistavaa. Itse asiassa piti kuvata tästä Suomi ensileiristä. Tässä on Aleksi Neuvonen, No niin. tulevaisuuden tutkija. Tiedätkö, mitä tässä tapahtuu tässä? No, täällä on siis LF-ryhmän kokoontumassa Rice Management Initiative järjestämään seminaaria. Okei. Yritetään kertoa tuolle puolelle, ketä maailman johtajaa vastaa tuolla osaltaan nyt mieltä. Okei. Seminaari tulossa. Kiinnostava sitten tässä maailman tapahtumien erilaiset symboliset heijastumat meidän ympärillä kyllä. Helsingin rautatietorilla. Joo. Tiedätkö siis, että ootko kuullut tästä, että tää niinku lähtee pois, mutta sitten toi toinen leiri saakin jäädä? Tää on nyt ihan uusin käänne. Tää oli uusin käänne. Joo, en tiedä kyllä. Tiedän tästä. Mä nimittäin epätoivoisesti tai kuumeisesti yritetään etsiä tässä jotain tyyppeitä. Ja nyt yritetään, ootko nähnyt Marco de Wittiä? Onko tuttu hahmo? En ole nähnyt kyllä, joo. Okay. No me jatketaan mutta vähän. teillä on siis tästä suora selvitys, että te saatte selville, mitä tässä tapahtuu. No se olisi tarkoitus, mutta se oli, äsken meidät käännytettiin pois. Joo. Aha, tässä tosiaan taustalla sinisessä takissa on Marco de Witt, jota ehkä voisi sanoa jonkinlaiseksi Suomi ensin liikkeen ainakin ydinhahmoksi. Ja hänellä on tuolla oma toimisto tuolla teltassa, jos kääntyy taas katsomaan. Tässä on isoja tämmöisiä telttoja. Ja mä toivoisin, että jossain vaiheessa me nähdään, että minkälaista siellä on sisällä. Mä oon pikkasen itse vilkassut ja siellä on ihan toimisto, siellä on niinku sähköt ja tulostin ja paikka läppärille ja jopa televisio. Anteeksi. Erik. Musta tuntuu, että me lähdettiin väärällä jalalla liikkeelle. Ei me väärällä jalalla, me ollaan vaan nyt niin keskellä yhtä juttua, niin sit se ei millään väärällä jalalla. Mitä tässä tapahtuu täällä? No tossahan sä näet nää matut, niin yhtäkkiä ne on täällä niinku Start Deportation ja tää Pirun papitaro, se on tuolla sisällä. Ja... Kuka on Pirun papitaro? No kyllähän sä tiedät, se pappi, joka hoitaa. Tarkoitatko se Mariana Toivosta? Joo, juuri se. Miksi se on Pirun papitaro? No, eikö se nyt ole vähän niinku Petturi omaa uskontoa vastaan? Jos se haluaa vaan muslimi. Niin. Minkä takia tuolla aika sanottiin, että ei haluta, että kuvataan? Nyt ei. Silloin ensin kysytään ja sitten tehdään se, niin se asia, että milloin tehdään ja siitä. Joo. Että ei ihan niin kuin noin vaan. Okei. Tässä on paljon, me siis kuvataan Yle Kioskille tässä lähetystä ja tässä on paljon tullut kysymyksiä siitä, että miltä se tuntuu, että toi toinen leiri saa jäädä nyt kuitenkin, mutta teidät häädetään pois. Mä en ole kuullut siitä, mutta jos se on, niin se ei käy. Näin Helsingin uutiset mun mielestä tuossa just uutisoidaan. Mä en tiedä tosta, niin mä en osaa sanoa, mutta kyllä siinä pitää olla oikeudenmukaisuus. Joo. Sehän vaatii jokainen. Joo. Mutta voidaanko ottaa tää haastattelu nyt vähän myöhemmin? No jos sä oot kiireinen. Joo, onko tässä ketään muuta, joka voisi ehkä puhua tässä paremmin? Mä en tiedä. Onks Markokin on kiireinen? Hyvät katsojat, tää on nyt hieman hankala tilanne. Tässä oli siis suunnitelmissa mennä tänne Suomi ensin leiriin. Me ollaan nyt Helsingin Rautatietorilla. Ja nopeana kertauksena siis tässä nyt reilut 3 kuukautta ollut niin kuin toisessa päässä turvapaikanhakijoiden pakkopalautuksia vastustava leiri. Ja sitten tässä toisessa päässä tämmöinen Suomi ensin leiri, joka omien sanojensa mukaan vastustaa laittomia maahanmuuttajia. Ja meidän tarkoituksena oli tulla siis tutustumaan tänne, että mikä meininki, koska tässä uutisoitiin eilen ja edellisellä viikolla, että kummatkin leirit häädetään pois. Ja sen takia tuonne Kaisaniemen puistoon tulee Maailma kylässä-festivaali, mikä myös levittäytyy tänne. Joten me ajateltiin, että on nyt viimeinen hetki tulla tänne tutustumaan.
kuitenkin tässä nyt tuli semmoinen yllätyskäänne, että ilmeisesti ainoastaan Suomi-leiri häädetään pois. Tän kuulin pari tuntia sitten. Ja että turvapaikanhakijoiden pakkopalautuksia vastustava leiri kuitenkin saa jäädä. Ja sen lisäksi tässä on jonkinlainen tapahtuma nyt tässä Kansallisteatterin edessä, jonka takia nämä kaikki Suomi ensin leiri ihmiset näyttäisi hyvin kiireisiltä ja meidät vähän nyt torjuttiin pois, joten tässä nyt pitää luovia tilanteen mukaan. Me voidaan nopeasti käydä katsomassa, että mikä tilanne siellä on. Ja sitten mä haluaisin kuitenkin sitten vielä puhua, tuossa on kuitenkin muitakin ihmisiä, niin ehkä me saadaan jotain kommenttia. Mutta hienoa, että olette siellä seuraamassa ja mä tässä parhaimpani mukaan yritän seurata teidän kommentteja. Kiitos, että kommentoitte. Excuse me, do you speak English? Mä puhun suomea. Puhut suomea? Niin. Mitä täällä tapahtuu? Se on mielenosoitus alla, niin se on, siis on stop deportation on niin. Mielenosoitus, miksi just tänään? Mitä erikoista täällä tapahtuu tänään? Että... Se on niinku Kofi Annanin sisällä. Kofi Annan on tuolla rakennuksessa sisällä. Mitä se täällä Suomessa tekee? Mitä se tekee täällä Suomessa? On kaikilla turvapaikanhakijoita ja sitten on kaikissa on vielä negatiivisia päätöksiä, 2 päätöksiä ja sitten on tietysti on Irakista, Afganista, kaikki niinku sen kotimaan niinku ei turvallinen niinku vielä on niinku vuoro. Okei. Ootko sä jutellut näille Suomi ensin leiri ihmisille? Joo, se on, en mä tiedä, se on outosta sellaisia, on rauhallista täällä. Okei. No mutta... English maybe. Yeah. No, mukavaa päivänjatkoa. Me vähän kertaan tässä vähän vielä lisää. Moi Jakku. Terve. Hei, mä muistan sut. Kuinka voit? Mohammed Al-Juari. Kyllä. When I came about 1 year and 10 months, I meet you and we talk about this. And we be friends on Facebook. I remember you. How are you doing now? I'm just I work here 2 months and then both speak bullshit because they're Russian and I work with them. You've been working for some time. Yes. Yeah. All right. Oh, Are you? Can you stay in Finland, or do you Why have to not? go? why not? Because I can't go back live there. Right, And I told you about this my story. 4 years I never see my family, never 4 years don't clean my country and then give to me negative because then say to me, you don't have proof. Yeah. Why don't take photo for terror who want to try to kill you? They tell you don't have proof for what you're saying. Because who want to to back kill what you're me, saying. why I don't take photo for terror? Right. Yeah. Well, hey. Have a nice day. We have to move on. Yeah. Nice to talk to you. Yeah. Nice talking to you. Seuraan näitä kommentteja. Tässä ainakin ehkä me voidaan jutella hänen kanssaan. Vielä nopeasti kertauksena siis varmasti tulee uusia katsojia tänne paljon. Niin tää on nyt yllättävä tilanne. Pahoittelen siitä, jos tää on jotenkin tämmöistä tosi epäselvää reportaasia täältä alueelta. Epäjohdonmukaista. Sillä me ollaan täällä siis sen takia, että tuolla torin toisessa päässä on turvapaikanhakijoiden pakkopalautuksia vastustavien mielenosoittajien leiri, kun taas tässä päässä on Suomi ensin leiri, jossa omien sanojensa mukaan ihmiset vastustaa laittomia maahanmuuttajia. Ja on uutisoitu silleen tuossa viime viikolla, että kummankin leiri pitää poistua alueelta. Ja mua on aina kiinnostanut tää Suomi ensin leiri, että minkälaisia ihmisiä täällä on ja minkälaisia ajatuksia täällä on ja mitä täällä ajatellaan. Ja me tultiin tänne sen takia, että päästäisiin kohtaamaan heitä ja juttelemaan. Ja mutta tässä on joku tämmönen mielenosoitus, jota ihmiset on vähän kiireisiin ja meidät äsken torjuttiin tuolta vähän ehkä pois. Voidaanko me puhua teidän kanssa? Suomi ensin leiristä ja siitä, että siis mä haluaisin käydä tuolla. Voitteko te näyttää ehkä sitä leiriä meille? Me kuvataan Yleisradiolle tällaista live-lähetystä.
oma itteni täällä, mä en ole kenenkään puolella. Erik. Olisi kiva nähdä minkälaista leirissä sisällä. Saako? Ei valita, ei saa. Ei me oteta ketään, niin sillä Ei uskalleta näyttää. Miksi te ette uskalla näyttää sitä leiriä? me halutaan pitää se yksityisyyden. Itse mä haluaisin tutustua teihin enemmän ja tietää teistä lisää, niin kuin aidosti kuulla teidän ajatuksia. Joo, sä oot vaan nyt vähän niinku pahassa, niinku, meillä on juuri tää. Me ollaan tässä koko ajan Onko toi kuulaa ja kaikkea? Joo, sehän on ihan kiva kyllä, mutta niinku sitten kun tää on ohi. Milloin tää sit loppuu tää? Tää voi tutustua noihin. Mä tulin tutustua teihin. Minkä takia? Sen takia, koska mä en tiedä teistä niin paljon. Ja mitä sä haluat tietää meistä? Sitten kun tää leiri, tää pitää lähteä tästä näin. Mitä sä haluat tietää meistä? Mä haluaisin, oot sä aktiivi tässä leirissä? Kyllä mä oon käynyt tässä jatkuvasti. Joo. Ja miten pitkään sä oot ollut? Tässähän on ollut nyt reilut 100 päivää tää leiri. Mä oon ollut 100 päivää. Siitä alusta asti. Miten sä oot niin motivoitunut? Niin kuin mikä sitä kannattelee? Sitä? Kannattaa. Tää suomalaisuus. Mä haluan olla suomalainen, mä en halua näitä ulkolaisia tänne meidän elätettäväksi. Se on sen motto. Me elätetään, meidän rahat menee näin ja meidän vanhukset saa olla nälissä. Ja mäkin on 2 viikkoa ennen loppuun rahat mulla aina. Mä en saa mitään, nää saa kaikki. Me ruokitaan, STP ruokkii noita, ne ei ruoki enää meitä. Ja hallitus ei ole tullut meidän teltalle ollenkaan. Ei ole kukaan hallituspäättäjä tullut tuonne teltalle meitä puolustaa. Me saadaan itse puolustaa itsemme. Ei se ole väärin. Mitä? Joo. Säkin oot suomalainen, ei sokki. Ootko joo. käynyt armeijan? Joo, mä just katsoin, että sulla on tässä tämmösiä ampujamerkkejä. Joo. Ja haluatko sä kertoa niistä vähän lisää? Ne on tämmösiä mä oon isämaallinen, isämaallinen, niin mä haluan pitää isämaallisia merkkejä. Tää hatussa on, mutta tää on Niin siinä on tämmönen SS joo. ja sitten tämmönen... Se on veteraanimerkki. Joo. Ei oo mikään liity SS-miehiin. Niin, vai onko se vapaaehtoisia? Joo, niin suomalaiset kävi armeijaa siellä, joo. Ei, kun... se on, kun me koulutettiin silloin armeijassa siellä suomalaisia siellä Saksassa. Niin, kyllä. Ja miten sä oot saanut tämmösen merkin? Tämmösen. En mä oo saanut sitä, mä oon ostanut sen. Sä oot ostanut sen? Mulla on rytmetin risti, mä oon käynyt armeijan. Mä oon saanut ja juoksi 3700 Cooperin armeijasta. Mä oon käynyt armeijan, mulla on tykistömerkki. Rannikko tykistömerkki, oon käynyt armeijan. Selvä. Ja puolustan Suomea. Selvä. Mikä sulle, tai mitä tuolla leirissä niinku tehdään? Ei siellä kun istutaan ja ollaan niin kauan kun noin lähtee pois tuolta, me puolustetaan omia oikeuksia. Me halutaan eurosta eurosta sen takia, ja uusi hallitus. Kaikki uudet siellä. Kaikki on ihan mätää hallitus. Nehän nosti 1000 euroa palkkaakin. Meillä ei ole noussut eläkkeetkään. On sulla noussut palkka? Mä oon itse asiassa nyt ekas tämmöisessä vakituunissa. Niin joo, mä en ehtinyt mutta vielä. ei nouse palkka. Ne polkee palkkoja, noi ajaa halvalla työvoimaa. Ajattele 9 euroa tekee töitä. Niin. Kuka nyt tekee tänä päivänä 9 euroa töitä? Niin. Et sinä ainakaan. Ja asuntohinnat on noussut ja kaikki tämmöiset. Kyllä. Ei pysty maksaa, jos ei ole naimisissa. Mä oon naimisissa ollut aviossa pitkän aikaa ja mä tiedän tän homman. Miten sä luulet, että niinku suuri osa suomalaisista suhtautuu tähän Suomen ensin leiriin? Hyvin. Ne, jotka on haluaa olla suomalaisia, semmoinen suomalaisuusaate, ymmärrätkö? Me lauletaan suomalaisia lauluja, jos se soitetaan tuolla, jos sehän on hyvä jätkä tekemään kappaletta meistä ja tämmöistä suomalaisuutta. Me ollaan suomalaisen asialla, että pieni on Suomi maa kumminkin, että ajetaan suomalaisia asioita. Että Suomena meni hyvin ja niin sä pärjäsit Suomessa. Täällä pystyisi asumaan. Mikä on sun mielestä, mua kiinnostaa se, että jos tänne tulee vaikka, sanotaan vaikka somaliperhe, muuttaa nyt tänne, ja sitten ne synnyttää lapsia, ja ne lapset oppii suomen kielen ja käy suomen koulut. Niin onko ne suomalaisia vai onko ne eikö ne ole ulkomaalaisia taustaltaan? Okay. Ne sanoo, että ne on suomalaisia. Moni on kysynyt tätä, että tämmöinen somali tulee näyttää sitä lappua mulle tai ulkomaalainen, mä oon suomalainen.
Ei ne alkuperäistä suomalaisia. Eli liittyy suomalaisuuteen semmoinen niinku genetiikka, että pitää olla sillä Eli ei voi, eli suomalaisuus ei sun mielestä ole niin kuin... Niin kuin kyllä se vähän liittyy siihen. Ei me olla rotuvihaajia, mutta se liittyy niin. Mitä sä sanot siitä, kun aika monet, musta tuntuu, niin täälläkin tulee paljon kommentteja, että niin kuin lisää tilaa rasisteille ja... Ei me olla rasistia, me ollaan suomalaisia. Me halutaan ajaa suomalaisilla on hyvä olla maassa ja suomalaiset saa sen, mikä ne ansasi silloin, kun sodassa me oltiin, että taisteltiin sen puolesta, Suomen puolesta, että meillä on itsenäisyys Suomi. Ja nyt hallitus ajaa sitä, että näitä matuja pitää ottaa eri värillisiä, pitää ottaa enemmän tänne. Joo. Näitä kun tulee tänne paljon, niin kuin Ruotsissa, niin nehän valtaa meidän suomalaisia ajaa pois. Ne hyökkää meidän päälle. Mikä on sun isoin sellainen uhkakuva 5 vuoden päähän? Nämä. Tai ei 5 vuotta, ehkä vähän pitkä aika, mutta sanotaan... 3 vuotta sanotaan. 3 vuotta. Ei enää me 3 vuotta, niin nämä on meidän päällä täällä hakkaamassa meitä. Ne haluaa oikeuksia, palkkaa lisää. Nyt ne tekee pienellä palkkaa, mutta menee eteenpäin, niin ne sitten vaatii lisää palkkaa ja sitten me ollaan kusessa. Miten sä luulet, että se vaikuttaa sun elämään? Kyllä se vaikuttaa mun elämään. Mä oon jo eläkkeellä silloin varmaan. Joo. Niin, kyllä se vaikuttaa koko ajan mun elämään. Näitä tulee lisää. Okay. Ja nehän näkee, että niiden rikollisuus on suurempi kuin meillä kansasuomalaisilla. Ne on tottunut siihen huumeita käyttämään siellä maassa ja rikollisuus on siellä suurempi ja raiskavat ihmisiä. Sehän on nähty. Joo. Täällä asemalla nuoria tyttöjä houkuttelevat telttoihin ja sitten tekee pahaan suomalaiset tytöille. Mä en halua sitä, että me naiset menee. Tossahan näkee noita naisia. Ne haukkuu takanapäin niitä huoraksi, kun niillä ei ole sitä päässä semmoista. Joo. Päässä mitä? Semmoista huntua, mitä ne pitää päässä, semmoista huivia. Joo. Osaisit kanssa, mikä sun nimi on? Mun nimi on Jaakko. Mä oon Esko Terrilä. Esko, hauska tavata. Ja kiitos kun kerrot, koska sä oot ensimmäinen, joka nyt niin kuin jäi kertomaan. Niin mä oon tosi kiitollinen siitä. Ei tässä mitään. Pitää se tietää, että mitä me varten ollaan tossa teltalla. Että... Luuletko, että täällä on jotain sun frendejä, jotka vois lisää vähän kertoa niin kuin muita näkemyksiä? Ne ei halua tulla tähän kamera eteen. Siinä se on, ne pelkää sitä, jos ne on työelämässä sillä ne saa. Tiedätkö, että ne täältä valtiotöistä pois on moni lentänyt. Ja Ruotsissa on moni lentänyt pois, jos ne alkaa puhua tästä jutusta, tämmöisistä asioista. Me jos kirjoitetaan netissä tai jotain, mä en ole siellä kirjoittanut mitään, mutta joku kirjoittaa jotakin pahaa, niin tiedät, tulee oikeuskäyttö. Okei. Kuulostaa niin kuin nyt oltiin... Tuutko sä kävelee vähän tänne päin vai olet sä... Niin. Mä ajattelin vaan vähän näyttää katsojille niin kuin myös vähän miltä näyttää näin ulkoa. Ei me totta. Ai sä et tuu? Okay. Joo, meillä on. No hei, Noin saa olla Esko. Luulet, että sä et tässä ole ketään, jotka mielellään kertois vähän lisää? Joo, ei enää. Tää jäi tähän. Mut sun tuttuja? Ei oo tuttuja. Tiedätkö missä Marko on? Marko on täällä jossain. Mä lopetan nyt tämän. Okei, mutta hei, kiitos paljon. Haluatko tämmösen pullan? No otetaan yksi. Siellä on tällaisia... Ei, täällä on hillamunkkeja ja sitten täällä on tämmönen kardemummakierre ja sitten pari tämmöstä viineriä. Anna tuolle tytöllekin. Voin ottaa yhden. Ai kuvaajalle? Joo. Kiitos. Mukavaa päivänjatkoa. Toivon sulle. Moi moi. Joo, vois taas hieman summata tätä näin ja pakko ottaa vähän vettä, anteeksi. Tässä toisaalta tulee puhuttua paljon, mutta on myös vähän jännittävä tilanne sen takia, että nyt ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan. Siis, meidän piti tulla tänne ja mä halusin vierailla tuolla leirissä, mutta nyt musta tuntuu sillä tavalla, että monet ihmiset ei ehkä halukaan ihan puhua, mutta todellakaan ei luovuteta. Ja anteeksi siitä, että mä en ole hirveästi ehtinyt lukea teidän niitä kommentteja. Tässä on ollut keskustelua päällä, mutta mä luen niitä hetken päästä. No niin. Haluatko vettä, Roosa? Tässä on nimittäin kameran takana on hyvä kollega ja kuvaaja Roosa. Ehkä me löydetään lisää ihmisiä tuolta täältä väkijoukosta. Tällä hetkellä
Täällä Helsingin keskustassa on erittäin miellyttävä sää. Täällä on sellaiset mukavan lämpimät 16 astetta plussaa ja paljon ihmisiä. Tässä on mielenosoitus käynnissä ja kuulee, että tuolla on siis Kofi Annan tuolla Kansallisteatterissa käynnissä. Siitä ei mene takuuseen, saadaanko sitä mukaan liveen. Anteeksi, olisikohan hei, ootko sinä oot ilmeisesti... En mä anna haastattelua. Mitä sä haluat tietää? Erittäin hyvä. Mä oon Jaakko. Eero. Terve Eero. Siis siitä, että minkälaiset fiilikset on siitä, että toi kaupunki on määrännyt, että pitää poistua? Kumpaa leiriä tarkoitat? Näyttää siltä. Tää näin. Nimittäin mä kuulin just, että nyt viimeisimmät uutiset oli, että ei tämän turvapaikanhakijoiden pakkopalautuksia vastustava leiri tarvitsekaan. Niinpä. Tätähän minä vähän arvelinkin, että tässä on kaksoisstandardit. Tässä nähdään, että Suomessa ei laeilla ja oikeudenmukaisuudella, demokratialla ja todellisella tasa-arvolla ole mitään merkitystä. Me suomalaiset joudumme siirtymään omassa isänmaassamme, kun taas täällä laittomasti tänne tulleet, laittomasti tänne jääneet ja ennen kaikkea perustuslain 2. luvun 9. pykälän mukaan laittomasti täällä maassa sisällä liikkuvat saavat pitää tällaista laitonta leiriä ja liikkua täällä laittomasti vapaasti. Heidän joukossaan on myöskin terroristeja ja sotarikollisia. Ja tälle asialle ei aiotakaan tehdä mitään. Ja tässähän on nyt tietysti se täytyy aina muistaa, että kun me joudumme puuhastelemaan tällaista kivaa pikkuaktiviteettia näiden kanssa, niin noin no tällaista kaiken näköistä häslinkiä, mitä tässä on. Tuollaista leiriä, jos ei olisi, niin ei olisi tätäkään leiriä. Varmaankin ymmärrät sen. Niin, kun tällaista pikku häslinkiä on, niin samaan aikaan meidän maanpetturipoliitikkomme saavat tuolla Arkadianmäellä jatkuvasti muokata lakeja siihen suuntaan, että meillä menee huono. Viimeisin esimerkki tästä on tämä hallintarekisteri. Sillä piilotetaan kaikkien niiden nimet, jotka vetää omaan fikkaan tässä maassa. Niin, siitä on tullut paljon. Onko se enemmän silleen, koska musta tuntuu, että paljon ihmiset sanoo sitä, että ihmiset tässä leirissä on rasisteja. Täällä tulee paljon kommentteja, että taas lisää tilaa rasisteille ja näin poispäin. Niin miten sä suhtaudut siihen? Rasisti, fasisti ja natsi ovat vihervasemmiston käyttämiä leimakirveitä, jotka on lanseerattu tähän maahan 60-luvun vasemmistoradikalismin aivokupan myötä. Tuon täysin sairaan sionistien luoman ideologian, voit tarkistaa tämän, se löytyy Jewish Virtual Librarysta, niin tämän ideologian tartutti tähän maahan Suomen historian tuhoisin puolue, SDP. Kyllä, sieltä löytyy Tuomiojaa, Lipposta, Muumilehmää. Kaikki näitä löytyy, ja Sundqvistin veljekset, niin nämä oli näitä edistyksellisiä. Ja nyt tämän ideologian mukaisesti kaikki terveet arvot on käännetty päälaelleen. Ja me olemme nyt altavastaajina omassa isänmaassamme. Nytpä minä kysyn sinulta, onko tämä oikein? Mä pelkäsin tätä kysymystä, että tämä kääntyy näin päin. Mä ajattelin, mä valmistauduin tuohon kysymykseen sillä tavalla, että... Just a second. Shut the fuck up! Mä valmistauduin siihen kysymykseen sillä tavalla, että sä selkeästi oot perehtynyt aika paljon siihen, mistä sä puhut. Kyllä. Niin mä en niinku ehkä tiedä sillä tavalla tarpeeksi asioista, että mä en oikein osaa muodostaa monista asioista sellaista omaa mielipidettä. Ja myös mä yritän tässä, mä haluaisin olla vähän enemmän niinku tarkkailijana ja kyselijänä, koska mä pelkään, että jos se lähtee semmoiselle tosi arvopohjaiselle keskustelulle ja sitten jos meille tuleekin jotain tosi risteiviä näkemyksiä, niin sitten se pilaa tämän hyvin alkuun lähteneen ystävyyden tässä. Ei meillä ole mitään ystävyyttä. Mä en tiedä kummalla. Mä kysyn nyt tässä yhteydessä, kummalla puolella olet. Kannatatko suomalaisia vai näitä laittomia maahantunkeutujia ja tätä rikosta, joka on meneillään? Mutta onko ne sun mielestä kaksi vastakohtaa? Ihan selkeästi. Mä en oikein hyväksy sitä kysymyksen asetteluita. Mun mielestä se on paljon monisyisempi asia.
Mutta tiedätkö mitä mä meinaan? No? Tai siis ymmärrätkö mitä mä meinaan? No. Mun mielestä se ei ole niinku sellainen niinku XY-akselilla. No se on nimenomaan sillä. Jos sä katsot tätä maata, tää oli 80-luvulla vielä ennen vahvan markan aikaa, niin tää oli turvallinen maa. Täällä saattoi liikkua aivan vapaasti. Ei ollut meille vihamielisten ihmisten tekemiä raiskauksia, esimerkiksi pahoinpitelyjä, vanhusten pahoinpitelyjä, lasten hakkaamisia, ryöstöjä. Niitä ei ollut ennen kuin tämä matuvyöry aukesi 90-luvulla. Ja sehän aukesi sillä, että tänne haettiin Neuvostoliitosta, ja nimenomaan painotan sanaa haettiin, meidän maanpetturipolitikkojemme toimesta Siad Barren eliittiä. Ai minkä? Siad Barre, somalialainen sotaklaani päällikkö, joka yritti luoda sosialismin ihanuutta Somaliaan, mutta teki siitä hirmuvallan. Onko Black Hawk Down-elokuvassa mitään? Liittyykö se? Se liittyy etäisesti siihen, mutta ei nyt mennä asioiden ulkopuolelle. Joka tapauksessa niin nämä ihmiset haettiin tänne, vaikka heillä ei ollut Neuvostoliitossa mitään hätää. He olivat siellä poliittisessa koulutuksessa. Heidät haettiin tänne turvaan. Ja itse asiassa OECDn vuoden 2013 tilaston mukaan näille laittomasti ja laittomasti tässä tapauksessa, jos omat poliitikot hakee, mutta sanotaan oikeudettomasti tänne haetuille, annetaan erilaisia tukia ja etuisuuksia, sosiaalitukia ja etuisuuksia 4,4 kertaa enemmän kuin suomalaiselle kantaväestölle. Eero, anteeksi, mä keskeytän sut. Mä ehkä voidaanko selata vähän näitä kommentteja täältä, koska ihmiset on tosi uteliaita teistä. Ja sä oot selkeästi hyväsanainen. Et sä tarvii noin ruskeita kieltä keskustellaksesi mun kanssa. Sano ihan suoraan vaan mitä sä oot mieltä. Mä yritän olla ystävällinen tässä, koska mä koen sit ihan kitkaa tässä kuitenkin. Ei sun tarvii olla, jos sä oot eri mieltä, sano se. Okay. Mä arvostan rehellisyyttä paljon enemmän kuin ruskeakielisyyttä. Okei. Tässä, täällä, Eetu Järvelle ensinnäkin vastaus, että haluaisiko joku kertoa, miksi leiri pitää purkaa, että on mennyt ohi. Niin liittyy siis Kaisiniemen puistossa kylässä festivaali, että on luvattu toiselle seuraavalle tapahtumajärjestäjälle. Ja sen takia tää pitää purkaa, ja siis aiemmin uutisoitiin, että kumpikin leiri pitää purkaa. Mutta sitten tässä nyt tänään tuli semmoinen uutinen, että itse asiassa ainoastaan tämä Suomen ensin leiri pitäisi purkaa. Joo. Ja tässä rikotaan nyt sitten perustuslain erästä kohtaa, joka sanoo näitä kysymyksiä. Joo, mä vastaan tähän sen verran, että tässä rikotaan perustuslain erästä kohtaa, jossa sanotaan, että kaikki ovat samanarvoisia lain edessä. Nythän tässä yritetään lakipykäliin vedoten purkaa tämä leiri ja ollaan purkamassa, mutta tuota leiriä ei pureta. Me emme ole tässä taas kerran nähdään, miten Suomessa on kaksinaismoralistinen lainkäyttö voimassa. Joo. Selvä. Eli kaksinaismoralismilta tuntuu. No ei se tunnu, vaan siis se ihan faktisesti on sitä. Selvä. Se pitää ottaa kyllä selville tosiaan. Mä haluan, Roosa, jossain vaiheessa mennä etsiä joku, joka saa siihen vastata selkeästi, että mikä siinä on syynä. Koska mä siis juttelin kaupungin lakimiehen kanssa, toivottavasti ei mennyt ihan väärin joka sanoi, että ehdottomasti kumpikin leiri poistuu. No silloin se olisi tasapuolista. Mutta mennään tällaiseen yhteen kysymykseen. Tässä, kiitos, että olette laittanut tosi paljon kommentteja ja pahoittelut siitä, että mä en ole pystynyt seuraamaan niitä niin tässä hirveän reaaliajassa, koska tässä on jotenkin niin paljon asioita meneillään. Nyt mulla on välikysymys. Kenelle sä teet tätä haastattelua? Tää on siis Yle Kioski, Yleisradio. No niin, justiinsa. Yhteiskunnan loiseläjät. Mutta täytyy sanoa, että yhteiskunnan loiseläjille työskenteleväksi yleläiset olette. Se on pahin suvakkimedia tässä maassa. Miksi? Te ette tee journalismia, te teette härskiä journalistista propagandaa, mutta sinun kunniaksesi on nyt sanottava, että sä oot pyrkinyt objektiivisuuteen. Kiitos siitä. No kiitos. Siis se on kiva kuulla. Mä nimittäin
aika jyrkkä kritiikki sillä ehkä. No kuule, jo pelkästään rajat kiinni mielenosoituksissa 2015 tuolla, niin minä näin mikä on Ylen ja muiden suvakkimedioiden tapa tehdä journalismia. Ei se ollut journalismia. Mä oon itse ollut lehtitalossa töissä, tosin ATK-tuessa. Siihen aikaan se oli ATK eikä ICT. Okei. No niin kyllä. Mutta hyvä, kiitos. Mitä on oikein journalismia. Tää ei yleensä, mitä yhteiskunnan loiseläjät tekee, niin yleensä ei ole journalismia. Journalismista puheen ollen, niin saako kysyä teiltä, että mihin te kuvaatte? Suora striiminen. Suoraan. Tämä menee YouTubeen. Nykänen ja Tillanen. Ei se mitään, se sopii kyllä. Mekin kuvataan tässä ja kaikki. Tämä on jo 4. video. Tuolla oli ensimmäinen päivällä kuvattu. Käykääpä katsoa. Joo. Pertti Nykänen nimellä löytyy. Hei, niin sä kuvaat jatkuvasti siis lähes. Kyllä. Perjantaina oli Tikkurilla viikossa. Selvä. Hei, oletko sinä Jaakko Keso? Mun nimi on Jaakko Keso. Joo, selvä. Tää vaan sanottiin sen. Mä halusin varmistaa. Joo, niin mutta sellainen Susan, sä puhuit tosta niinku rikoksista ja tästä, että on tullut vaarallisemmaksi sitten 90-luvun jälkeen. Kyllä, 80-luvun jälkeen. 90-luvulla se alkoi. Lähdetään liikkeelle pian. Mutta kysytään tää nyt tästä näin, että siis Susanna Rantanen kommentoi siihen väliin, että kantasuomalaisethan eivät toki ikinä ole tehneet rikoksia, niin kuin just joo. Niin onko sun mielestä siis, ajattelet sillä tavalla, että mistä se sitten johtuu, että sä näet sillä tavalla, että maahan niin kuin ulkomaalaiset tekisivät enemmän rikoksia kuin kantasuomalaiset, vai ymmärsinkö ihan väärin? Faktoista. Tilastojen mukaan Lähi-idästä ja Afrikasta tulleet tekevät esimerkiksi raiskauksia määräänsä suhteutettuna 17-kertaisesti verrattuna suomalaiseen kantaväestöön. Ja mistä sä luulet, että se johtuu? Mistäkö se siitä johtuu? Tietenkin sairaasta ideologiasta ja voin sanoa myöskin, että sairaasta taikauskosta. Ei ne pidä naisena minä. Ne Iranin puolustamaan naisia, niin on päässyt kukkaan. No kuule, saadaanko me tää hahmottaa? Anteeksi nyt, kun mä tällä tavalla sanon, mutta sairas taikausko ja ideologia ovat sen niin kuin suoranaiset syyt. Mutta täytyy muistaa, että näitä ihmisiä on tänne kaikkia lakeja ja sopimuksia rikkoen päästetty juuri sen takia, että maanpetturipoliitikot saavat työrauhan yksityistää meidän isänmaamme ja lahjoittaa sen pois pala palalta. Tämä aloitettiin vahvalla markalla. Sen aloitti taloustieteiden tohtori Mengele Mauno Koivisto. Ja piti sen jälkeen konklaavin, jossa kielsi oikeusoppineita tuomitsemasta pankkeja. Että pankit saa tehdä mitä tahansa. Ja siitä jatkettiin valtionyhtiöiden yksityistämisellä. Ja sitten on alettu, ja siinä samassa meni esimerkiksi Soklin Euroopan parhaimmat fosforivarat. 2,3 vai 2,7 miljardia arvoltaan. Outokumpu myytiin 350 miljoonalla. Lahjoitettiin, ei myyty, vaan lahjoitettiin. Ja tätä jatketaan edelleen. Nyt on yritetty yksityistää siis meitähän on yksityistetty jo television lähetysinfra. Mennään vähän sivussa. Joo, mutta siis pitää liikkua vähän. Jos pystyt summaamaan vähän. Tämä on savuverho ja tämän tarkoitus on aiheuttaa juuri väkivaltaa meidän ja näiden tulijoiden välille. Mikä on savuverho? Tämä on savuverho sille, mitä nuo maanpetturipoliitikot tekevät tuolla Arkadianmäessä päällä kaikessa rauhassa. Siis eli niin kuin yksityistävät kaiken ja lahjoittavat sen pois. Yksityistäminen ja... Tämä on savuverho sille ja lisäksi tämä aiheuttaa täysin kohtuuttomat kulut. Tulee rikollisuutta. Siitäkin on epäsuorat kulut, on täysin laskemat. No ja vielä tuosta sanoin tosiaan, että siihen kulttuuriin kuuluu se, että on siis taikauskoa ja mikä se toinen olikaan? Taikausko ja vihamielinen ideologia. Hyvä. Nimittäin tätä mä haluaisin kysyä nyt joltain mielenosoittajalta näkemystä siihen. Sun ei tarvitse... Mutta kiitos ajasta. Ja maistuuko tämmöinen pulla? Ei kiitos. Mulla on pulla täällä ihan riittävästi. Minä olen täällä tukemassa Suomi Ensin-liikettä. Olen tukeva henkilö. Tässä olisi viinereitä ja tämmöinen hillomunkki. No, mä luulen, että nämä pikku lapsukaiset, jotka on kaikki 17-vuotiaita ja nälkää näkeviä, ressukat on tullut sodan keskeltä täällä, niin ehkä he tarvitsevat vähän enemmän noita pullia. No niin, mutta kiitos ajasta. Ja tarkoitus ei ollut tilkata sinua, vaan... Joo, ei mä kelasin vaan, että me oltais istuttu tuolla ja juotu kahvia ja syöty pullaa, että se olisi ollut silleen. No, mutta tässä on nyt paljon hektisempi tää näin, mutta kiitos ajasta. Kiitos ja samoin. Tosiaan mun ehkä pitäisi pikkasen hillitä tätä keskustelua. Musta tuntuu, että jotkut ihmiset kun kysyy jotain, niin
sitten musta tuntuu, sille tulee sen aikamoinen asiavyörytys, missä ei ihan pysy silleen mukana. Ja se ei niin helppoa. Aina. Mutta tosiaan tässä tuli siis rikollisuus puheeksi. Puhuttiin vähän rasismista ja sitten niin kuin ennakkoluuloista ja rikollisuudesta. Ja tämä eräs aktiivi tässä sanoi sillä tavalla, että niin kuin 90-luvun jälkeen, maahanmuuton alkamisen jälkeen, täällä olisi tullut paljon enemmän rikoksia. Että niin kantaväestö ei olisi tehnyt sitä, ja että se niin kuin maahanmuuttajien rikokset johtuisi hänen mukaan siitä, että heillä on niin kuin taikauskoa ja väkivaltainen kulttuuri. Ja musta tuntuu, että tämä on sellainen aika yleinen juttu, mitä mä oon kuullut itse aiemmin, ja mä haluaisin kysyä nyt joltakulta turvapaikanhakijalta, että mitäs tähän on sanottavaa. Mitä settiä? Excuse me, do you speak Finnish or English? You don't speak anything. Tuolla jatkuisi joku järjestö, joka täällä. Missä on järjestö? Joo, no. Can we do a quick interview? I can't, I'm sorry. Do you know anyone who can? Do you know anyone who could talk? You don't? Okay, have a nice day. You too, thank you so much. Yeah. Joo. No, mutta taas pientä kertausta siitä, että mitä täällä tapahtuu. Siis, tässä on nyt paljonkin poikettu siitä alkuperäisestä niin käsikirjoituksesta tai ajatuksesta siitä, että mitä piti tehdä. Jos Roosa tuut vähän katsoa tänne päin, niin me ollaan nyt Helsingin Rautatietorilla siis. Täällä on erittäin miellyttävä tämmönen alkukesän 16-asteinen päivä. Ja täällä on siis nyt reilut 3 kuukautta ollut tämmöinen tilanne, että tuolla torin toisessa päässä on turvapaikanhakijoiden pakkopalautuksia vastustava leiri. Ja taas tässä päässä on sitten Suomi ensin leiri, joka omien sanojensa mukaan vastustaa laittomia maahanmuuttajia. Ja tää on pysynyt hyvin muuttumattomana tää tilanne pitkin talven. Ja tänään kuitenkin on niin kuin erilainen päivä, nimittäin tässä on uutisoitu, että Helsingin kaupunki on määrännyt kummatkin leirit purettavaksi. Johtuen siitä, että tänne tulee siis Maailma kylässä -festivaali, joka levittäytyy tuonne Kaisaniemen puistoon Kansallisteatterin taakse ja myös tähän Rautatietorille. Joten minä ja Roosa siellä kameran takana me ajateltiin sillä tavalla, että me tullaan nyt tutustumaan tähän Suomi ensin leiriin, koska nämä on mulle jäänyt pikkasen niin kuin hämärän peittoon, että minkälaisia ihmisiä täällä oikeasti on ja minkälaisia ajatuksia siellä taustalla on. Tässä on tullut paljon kritiikkiä siitä, että jotenkin niin kuin antaa tilaa ehkä vihapuheelle tai tällaiselle. Mä itse koen sillä tavalla, että niin kuin ymmärtäminen ja hyväksyminen on eri asia. Ja mä itse haluaisin ajatella sillä tavalla, että haluaisin kuunnella vähintäänkin ja kuulla semmoisia syitä niin kuin ajatusten taustalla. Kuitenkin me sitten saavuttiin tähän leirille, joka näyttää tältä. Me ainakin voidaan tätä ulkopuolta kuvata tässä näin. Ja tarkoituksena oli siis sillä, että me käytiin tuossa ostaa pullaa. Täällä on hyvää pullaa. Ja sitten tuossa on suoraan tässä takana siis kahvia. Mä oon käynyt tässä pari kertaa piipahtamassa. Ja mä ajattelin, että olisi ollut niin kuin hyvin ystävällismielinen, tuttavallinen pullakahvi keskustella. Mutta heti kun me saavuttiin tähän näin, niin no sä saa, eikö mulla tässä siitä pullia tässä? Söinkö mä yhden? Joo, se kardemumma Joo, hyvä juttu. Kato, joku nussi mun pyörä ja mua vituttaa ihan suunnattomasti. Se tuli just tähän. Joo, mä en dikkaan, muut harvoin nuskaa suunnattomasti. Pyörä meni. Meni. Hyvää päivänjatkoa. Me ollaan just kuvaamassa tästä Suomi ensileiristä tällaista juttua. Ja mä olin just kertomassa, että sitten me tosiaan saavuttiin tähän ja heti kun me tultiin, niin yksi tyyppi piiloutui kahvipömpelin taakse ja sanoi sieltä takaa, että jotain ei kuvata. Ja jotenkin hyvin suomalaisesti kuvaamisella aina. Me ollaan Yleisradiosta. Miten? Me ollaan toimittajia Yle Kioskilla. Mut joo, ja siitä tosiaan se meni nyt vähän sitten hajos. Se, Marko, joo. Muistatko minut?
Mä oon käynyt tässä viime viikolla, loppuviikosta. Mä kävin piipahtaa tossa ja sitten mä kysyin, että voiko tulla kuva Yleisradio, Yle Kioski. Okei, Yle Kioski, okei. Olisitkohan voinut tarjota meille sellaisen eksklusiivisen... Hyvää päivää, sitä sano. Olisitko voinut tarjota sellaisen eksklusiivisen kierroksen tuolla? Miltä tuolla näyttää? Siis ihan nopeasti vaan. Joo. Koska mä oon itse käynyt tuolla sisällä ja se on aika kiinnostava mun mielestä, mitä kaikkea siellä kyllä, meillä on se periaate, että kaikki on avointa, kaikkea saa kuvata ja mulla on vaan nyt kohta. Tehdäänkö vaikka 5 minuuttia? Käykö joo, 5 minuuttia tosi kaupungille? Se on tosi hyvä. Mutta mä just ehdin tuossa sanoa sillä tavalla, että kun me ekaa kertaa tähän tultiin, mäkin ajattelin, että tää on hyvin avointa, mutta sit sanottiin, että ei saa. Sanoppa muuten ihmisille siis, että kuka olet, mitä teet. Joo, eli Marko David ja nyt ollaan tässä Suomi-Maidanilla, eli meillä on tänne mielenilmaisu, jossa me vastustetaan laittomia ja sitten vaaditaan sananvapautta. Ja se on tässä perusidea. Mulla on myöskin MV-lippis, minkä takia te ette varmaan julkaista. Tää on live, tää on Facebook-live. Kaikki menee suoraan. Okei, no tehdään asiallista porukkaa sitten. Okei. Elikkä juju on se, että meillä on tuossa banderoli tuossa teltan päädyssä, missä on Ilja Jaanitski presidentiksi. Meidän pitää saada 20 000 allekirjoitusta, nyt tullut reippaasti yli 10 000 ympäri Suomea. Sitten me yritetään saada myöskin Suomi ensin puolueprojekti käyntiin. Siinä tarvitaan 5 000 nimeä, meillä on nyt tullut reippaasti yli 4 000 nimeä. Ja tässä me sitten kerrotaan näitä nimiä ja jatkuvasti myöskin ollaan tämmöinen vastamielen ilmaisu tuolle laittomien leirille, mikä tuossa vastapäätä on. Ja idea on se, että tässä saa tulla kuka tahansa, ottaa kahvia koska tahansa, mutta tässä sitten on tää näin, että tänne kuka tahansa. Voidaanko me käydä katsomaan? Menkää sisällä vaan. Joo, kiitos. Tässä ehkä sä osaat kommentoida tätä, tää Janne Sallinen sanoikin, että itse asiassa kummatkin leirit saisivat jäädä. Siis mikä nyt on viimeisin tieto? Erittäin hyvä kysymys. Anteeksi, jos on tullut väärää. Ei erittäin hyvä kysymys, koska kukaan ei tiedä, että tämä on ihan sekopäistä tätä homma. Eli alun perinhan kaupunki ilmoitti, että meidän pitää poistua, mutta tämä laittomien leiri saa jäädä. No sitten tietenkin me pistettiin siihen aika paljon vastaan ja valitettiin, niin sitten loppujen lopuksi kaupunki päättikin, että molempien leirien pitää lähteä pois. Eli se oli viime viikolla. Ja nyt sitten tällä viikolla onkin käynyt ilmi, että laittomien leiri saakin jäädä, mutta meidän pitää lähteä pois tästä maailman kylässäfestivaalin tieltä. Me kutsutaan sitä maailman ikuisesti kylässäfestivaalin tieltä. Mutta nyt sitten mä olen viimeisen 2 tunnin aikana yrittänyt neuvotella ja itse asiassa mä olin koko viime viikon mä ilmoitin kaupungille, että please edes neuvotelkaa meidän kanssa, että heillä ei ole oikeutta käskeä meitä poistumaan, koska me vedotaan kokoontumislakiin. Kokoontumislaki antaa oikeuden olla yleisellä paikalla, jos et saa aiheuttaa vakavaa häiriötä. Ja me ilmoittiin kaupungille ja myöskin sillä maailman kylässäfestivaalille, että me voidaan mennä vaan muutaman 4 alueelle ja se ei häiritse ketään. Ja ne ei suostu neuvottelemaan, paitsi nyt tunti sitten ne aloitti mun kanssa neuvottelut, sen takia mä en nyt vähän pelä. Eli tilanne elää. Mutta täällä on siis, mitäs täällä on? Täällä on tämmönen, täällä on televisio. Onko täällä katsottu noita pelejä? Joo, no MM-pelit on katsottu täällä. Oliko täällä paljon ihmisiä katsomassa? Joo, oli. Mutta ei ollut juhlia? No itse asiassa ei. Idea täällä on se, että meillä on nollatoleranssi. Tuossa on muuten meidän säännötkin tuolla alkoholille nollatoleranssi. Musta tuntuu, että kun mä kävin täällä eilen, niin täällä oli jo. Okei, jos joku on näin tehnyt, saa rangaistuksen, ehkä lentää talonkustilpaan. Mä en ollut paikalla ja on muukin kerrottu, että kun mä oon pois paikalta täällä kuulemma höllenee kuri, mutta se tulee muuttuu kyllä. Mä oon puhunut näin meidän vastuuhenkilöille, että tää saa pelleillensä loppuun. Se on aina nollatoleranssi, vaikka olisi. Ja jos on otteluaikana haluaa ottaa, niin tulee puhumaan. Ensin puhutaan siitä, eikä aleta yllättää juomaan. Miksi täällä on kiikarit? Joo, kiikarit. Me katsotaan usein, jos tuo tulee jotain poliisitapahtumia tai ambulanssitapahtumia, tulee tuon vastapuoliseen leiriin. Saat. Ja siitä vaan. Ja meillä on myöskin täällä näitä zoomikameroita ja kaikkea muita. Ja tuolla käydään jatkuvasti ambulanssi tuolla laittomien leirissä. Meidän leirissä ei koskaan käy ambulanssi. Me mennään aina tuossa kuvaamaan, että mikä se syy on. Ja useimmiten siellä ei ole mitään. Ne vaan kutsuu pienemmistäkin asiasta niin ambulanssin paikalle. Väliin tietenkin se tulee poliisiauto ja kaikkea muuta. Niin me seurataan kukaan mitä tapahtuu. Mä ihmiset luulee, että tuolla on jotenkin naisia ja lapsia tuolla laittomassa leirissä, mutta oikeastihan siellä on 20-vuotiaita nuori sotilastaustaisia miehiä lähinnä. Mikä tää tarra on? En tiedä, joku se just laittanut siihen kaikki samanarvoisia, valkoiset, arvottomia. Joo, no meillä on se Se näyttäisi olevan ton kansallisen vastarintaliikkeen tarra. Onko Patriotti kansallinen vastarintaliike vai? Joo, se uusnatsijärjestö. Okei, no sitten otetaan se osa pois. Mä sanon, että tää saa tuoda tarroja, mutta ei saa mainostaa mitään muita kuin Ilja Jaanitskinin presidenttiehdokkuutta ja Suomi ensin. Otetaan tosta
periaatteessa voidaan katsoa alaosa pois. Toihan ihan asiallisesti sanottu. Eilen mä näin täällä yhden tyypillisen Adolf Hitler-paita päällä. Okei, no siinä tapauksessa niin ilmoititko sä vastuuhenkilöllä? Se lentää heti ulos sellainen tyyppi. En mä ilmoittanut, mä ajattelin se. Eli kun meillä on se ongelma, että täällä on jotenkin avoimet ovet, niin jotkut saattaa tulla jonkun typerän paidan kanssa tai liimailla jotenkin typerää tarraa, mutta me ottaa ne tarra pois ja meillä on niin kova kuri. Siinä mielessä, että me ei sallita mitään tällaisia fasistinatsi, mitään muutakaan juttua täällä näin, mutta kun tää tulee vapaat ovet, niin porukka tulee tohon noin, niin sit se pitää vaan poistaa myöhemmin tai antaa porttikielto, jos tulee uudestaan sekoilemaan. Kyllä. Mikä tää on? Joo, hyvä kysymys. Tää on meillä on jatkuvia, meillä on useita kameroita, mitkä 24H nauhoittaa porukkaa. Se on myös yksi tapa, että porukka ei ole ryyppäävää. Onko toi riistakamera? On. Joo. Niitä on useita täällä näin. Onko se piilotettu jonnekin, ettei sitten jotkut tunkeutujat välttämättä näe niitä? Vai onko ne ihan joo, osa on piilotettu ja osa ei ole. Mihin on piilotettu? Meillä on paljon, ei me nyt sulkeilla. Mutta idea on just se, että noudataan ensinnäkin tietenkin näitä sääntöjä. Ja sitten toiseksi, niin meillähän on tullut esimerkiksi tähän näin lensi tuohon kohtaan niin lensi pullo, viinipullo. Ja tässä itse asiassa Laura heitoi tässä näin. Ja poliisi ei suostu tutkia asiaa. Ne ei tule paikalle. Meillä on se kaikki video mun YouTube-kanavalla. Okay. Eli tää on aivan käsittämätöntä kaksoismoralismia. Et jos meille tapahtuu jotain, meidän kimppuun hyökätään, niin poliisi ei oikeasti tee mitään. Tääkin on ihan dokumentoitu homma. Eli se on tietynlainen tällainen kaksoisstandardi, että jos meille tapahtuu jotain, niin ei poliisia kiinnosta ollenkaan niin paljon. Mutta auto-arvioissa, jos tuolla joku ihan mitäkin pientäkin tapahtuu, tuolla poliisiautot ja ambulanssit ja kaikki paikalla välittömästi. Täällä on valtava kaksoisstandardi. Joo. Hei, sun varmaan pitää mennä, kun sun piti soittaa se puhelu. Joo. Mutta mä ajattelin vaan, että kun tossa nyt istuu joitain ihmisiä, niin mikäli heille sopii, niin voidaanko puhua niittenkaan? Joo, te voit puhua ihan. Kun mä tuossa alussa tultiin tänne, niin sitten joku sanoi, että pitää kysyä pomolta lupa. Mä oletin, että saat se pomo. Joo. Mutta pomo antaa luvan. Joo, eli pointti siinä on se, että nyt me ei tiedetä. Eli täällä on jos tää on avoin paikka, mutta minkä takia sitten silti udellaan sitä, että mistä Joo, sen takia, että Ylen toimittajat, esimerkiksi meillä oli Maidan ykkönen, tuo Paasikiven patsaalla, niin Ylen toimittaja tuli paikalle ja se etsi täältä mahdollisimman sekavan oloisen tyypin, joka ei tajunnut mistään mitään, jolla oli vielä oliko se joku Hitler-juttu tai joku muu vastaava, joka ei ollut meidän leirissä millään tavalla, mutta saattanut vaan kävelemään sinne. Koska meillä on tuossa avoin portti, niin kuin näin, kuka tahansa voi kävellä sinne, kuka tahansa pääsee tuohon juomaan kahvia. Sitten joku Ylen toimittaja tulee alkaa haastella jotakin mahdollisimman sekopäistä tyyppiä ja sitten alkaa esittää, että se olisi kuulunut tähän meidän porukkaan. Eli se, jotka on täällä sisällä täällä teltassa, se kuuluu meidän porukkaan varmasti. Kun ne, jotka on tuossa ulkopuolella, te voitte haastella ihan ketä vaan, mutta me annetaan tämmöinen disclaimeri. Eli selitetään, että ne ei välttämättä liity mitenkään meihin. Ne on ihan jotenkin tavallista kansallismielistä porukkaa. Selvä, kiitos ajosta. Hyvä. Kiitoksia. Ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Joo. Niin, tässä nyt tänne harva pääsee katsomaan tänne. Muistin väärin, mä tarkistin asian noista. Tässä on siis Eero, joka aiemmin puhui. Eeroa saa kuvata. Joo, mennään takaisin. Ai jaha. Niin, katsotaan vielä viimeinen katsaus. Täällä siis tämmönen ihan kodikkaan näköinen teltta ja täällä on Suomen lippuja ja kaasulämmitin. Missä on tärkein Ilja Janitskin presidentiksi. Ilja Janitskin presidentiksi. Kyllä. Ja MV-lehti kertoo. Onko sun mielestä MV-lehti luotettava media? On. Kumpi on parempi, Yleisradio vai MV-lehti? Älä viitti edes puhua samana päivänä. Kuten mä sanoin, niin Yle on yhteiskunnan loiseläjä. Te olitte joskus suht rehellinen, mutta sinä aikana, kun päästiin pois kommunismin ikeen alta, silloinhan Yle, yhteiskunnan loiseläjät, nöyristeli Neuvostoliittoa, ei saanut sanoa mitään pahaa Neuvostoliitosta. Nyt ei saa sanoa mitään pahaa USA:n tänne suuntautuvasta invaasiosta, josta esimerkiksi Tupido teki tämän MOU ja niin päin pois. Okay. Mutta niin se löysit jotain tietoa? Joo, mä löysin tietoa. Joo. Eli tää Sokli, nämä fosforivarat, mistä puhuin, niin kyseessä ei ollut Outokumpu, vaan Rautaruukki ja sitten Kemira. Ja 2007 myytiin Yara-nimiselle yritykselle, Yara,
joka on norjalainen yritys. Okay. Siinä meni Siilijärven fosfaattikaivos ja heti välittömästi kaupan jälkeen alettiin nostaa hintaa. Ja puhuin tästä hinnannostosta traktorimarssilla viime vuonna. Niin. Eero, koska mun täytyy tunnustaa, että kun sä kerrot mulle, mä en ole perehtynyt niihin asioihin niin hyvin, että mä pysyisin ihan mukana. Joo. Ja mä rohkenisin väittää, että monet katsojat myös kokee sen vähän vaikeaksi pysyä mukana, kun sä kerrot näistä asioista, niin minkälaisia medioita sä suosittelisit ihmisille, jos haluaa niin kuin totuudellistaa? Minä suosittelen vaihtoehtomedioita. MV-lehti, Nyky-Suomi, Paavo Tajukankaan blogi. Ne kertoo paljon sellaisista asioista, mistä yhteiskunnan loiselajat ja muut suvakkimediat eivät edes hiisku. Esimerkiksi... Anteeksi, mä nauran yhden kommentille vaan. Joo, kaikki mä kommentin. Saat nauraa vaikka mulle, ei se mulle. Mutta joka tapauksessa esimerkiksi Ruotsissa oleva tilanne, siellähän islamistinen invaasio on siis todella voimissaan. Siellä on 55 islamistien no-go-aluetta, joihin poliisikaan ei mene ilman konetuliaseita. Joo. Missä tulee olemaan Suomen ensimmäinen no-go-alue? Mitä veikkaat? Mä veikkaan, että se on siellä Itäkeskuksen ympärillä tulee olemaan. Ja sattumalta... Tallinnan aukio. Se on aika paha paikka. Ja varsinkin Puhos. Me ollaan käyty siellä Pertin kanssa kuvaamassa. Pertti Nykänen. Joo, pitkäpartainen. Pitkäpartainen mies. Mä voin niin. salaa. Tässä eikö joku tiedät Taru Sormusta herrasta elokuvan? Joo, tiedän. Joku kommentoi täällä, että kuvaa ja Gandalf. Sillä mä tässä paloin nauraa, koska siellä oli tämmönen pitkä sauva. Kyllä. Ja sekin on myös taikasauva. Se on myöskin taikasauva. Se paljastaa ne asiat, jotka yhteiskunnan loiselajat ja muut suvakkimediat haluavat piilottaa kansalaisilta. Se on taikasauva. Mitäs te olette käyneet kuvaamassa siellä Iteksen lähistöllä? Mistä sä luulet, että se on Helsingin no-go-alue? Siitä niin, tulee, mitä siellä on niinku tapahtunut semmoista jotain? No siellä on niin paljon näitä maahan tunkeutujia ja sellaisia ihmisiä, jotka ovat vihamielisiä suomalaisille. Onko sua kohtaan oltu vihamielisiä? Ei onneksi. Tai no joo, voisin sanoa, että tämän ITIS 5 mielenosoituksen yhteydessä niin oltiin. Mutta mitä sanotaan tapahtui? Näin, että minulla oli siellä paikalla alter ego. Ai jaha, mitä se tarkoittaa? Joulupukki. Paljastan sen nyt ja tässä. Teille ensimmäisenä. Selvä. Kiitos paljastuksesta. Siellä tuli islamistikakarat koko ajan huutelemaan, että joulupukki on homo, joulupukki on homo. Mitä sä vastasit niille? Mitä? Mä sanoin, että mä en voi, pukki on valitettavasti umpihetero ja ei pysty auttamaan heitä tässä tilanteessa. Että kysyköön veljiltään ja isiltään. No mut kiitos. Joo, mä ajattelin... Mut eikös Markolla ollut jotain uutta tietoa? No Marko vähänkin. Mä ajattelin anteeksi. Voisinkohan mä jutella teidän kanssa vähän? Se ihan vaan yleisiä juttuja. Me kuvataan siis Yle Kioskille tällaista live-videota ja mä nimittäin, mulla olisi tässä vähän pullaa ja sit jos tossa on kahvia, niin mä voisin... Niin. Ja nimittäin saaks istua alas hetkeksi teidän kanssa? Niin... Kiitos. Okei. Voinko mä jutella teidän kanssa hetken silleen, että kamera ei, tai te ette näe kuvassa? Sen takia, että ootteko te huolissanne Suomen tilanteesta tällä hetkellä? Ja mitkä on semmoisia isoimpia uhkakuvia teidän mielestä? Kaikkien suomalaisten pitäisi olla huolissaan. Ja mitä on niinku semmoiset pahimmat uhka? Niinku? Kai sun täytyy toimittajana tietää se. Sä oot sitten ihan torvi, jos et sä tiedä toimittajana tiedä. Että sä vielä oikein tiedä, mutta pitäisi tietää, mitä täällä tapahtuu täällä Suomen maassa. Mut sen takia mä just kysyin, kun mä haluaisin kuulla teidän ajatuksia siitä. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Jaakko. Jaakko mikä? Jaakko Keso. Terve. Jaakko. No ei ole muuta se, että tänne tullaan ilman papereita ja voi olla mitä niissä ihmisissä. En sitä sano, että kaikki on. Mut jotkut on. Oot varmaan nähnyt noissa videoissakin, niin irtopäitä kuule
ne on katkaistu päät ja sitten ne seisoo jossakin ruumiskasan päällä. Ja herra jestä sentään. Eihän tuo nyt ole mistään kotoisin, tuolla on. Ei Suomella rahat riitä. Ei riitä rahat kaikkeen. Ei riitä. Meillä on vanhuksia ja lapset mä kerran juttelin tuolla Soihtukulkueessa, se 612 Soihtukulkue, niin siellä yksi oli, haluaisitko maistuuko? Tässä on tällä hetkellä on vielä, tässä on pari tällaista viineriä ja sitten ne hillomunkki ja tuonne voisilmäpulla. Maistuuko teille? Entä, tai sä kuvaat sen? Niin jotain pasteijoita esimerkiksi. Mutta siis tosiaan mä juttelin siellä Soihtukulkuessa, se oli yksi semmonen suunnilleen mun ikäinen tyyppi, joka oli aika närkästynyt, tai niinku vihanen suorastaan siitä, että hänen isoäiti oli olikohan se jotenkin dementoitunut ja sitten niinku jotenkin se mielessä hoidon laatu oli todella huonoa. Ja sitten se oli niinku vihanen siitä, että sitten kuitenkin tuetaan muita maahan tulijoita. Jaatko tän niinku saman näkemyksen? Niin mun mielestä. No kun niin se on... Eikö sä ole huomannut, miten minkälaista on vanhuksen arki sitten? Niin kuin, koska mulla on isovanhemmat jo kuollut. Joo. Mitä sitten... Kyllä tietysti kyllä. Mun mielestä vanhukset on ansainnut ikänsä veroja maksanut, se on ansainnut arvokkaan vanhustenhoito on yksi asia, mikä on Suomessa siis sun mielestä niinku huonossa jamassa, niin onko muita asioita? Mitä esimerkiksi? Jos sä et tiedä, niin mä... Onhan näitä leipäjonoja vaikka paljon. Vanhustenhoito ja leipäjonot on. Leikkaukset. Koulutuksesta. Pienyrittäjät ajetaan aivan kuseen. Pienyrittäjät ajetaan aivan kuseen. Haluatko kertoa lisää siitä, että mitä sulle on tapahtunut? Ensinnäkin verot. Mikään ei riitä. Lisää. Vois mä tulla itse lähemmässä, kun mä en ole ihan varma, että kuuluuko toi ääni. Sopiiko, että jos... halua enempää keskustelua. Paljon on epäkohtia ja se raha pitäisi pistää ensin suomalaisiin ja sitten vasta näihin. Ja nimenomaan niin näihin ei pitäisi laittaa yhtään näihin laittomiin. Onko sillä tavalla, että koetteko te sillä tavalla, että yhä useammat ja useammat suomalaiset närkästyy tähän tilanteeseen? Kyllä. Ja että on niin kuin laajava joukko ihmisiä, jotka on vihaisia? Kyllä, ja vaan närkästyy, mitä pidemmälle tää menee. Ja mitä sit tapahtuu? Mitä sit tapahtuu? Niin, luulet sä, että... Ei tää ole enää se Suomi, missä mulla eletään. Luulet sä, että tulee jotain tavallaan tää on konkreettinen asia. Tässä ollaan niin kuin konkreettisesti kadulla tai torilla, mutta tämähän on aika uusi ilmiö. Siis, ilmiöitä. Tulee koulukiusaamiset, mihin ei puututa, mikä on nyt tapetilla esimerkiksi. Suomalainen joutuu muuttaa koulua sen takia, kun tänne tulee liikaa näitä. Okay. Viimeinen on Espoon Tiistilän koulun tapaus, missä käytiin jo alustavasti jo tekemässä video. Okei. Uutta ajankohtaa nyt, jos saataisiin rehtorilta haastattelua. Siellähän oli neljä asiaa nyt tutkinnassa siellä ja ulkomaalaistaustaiset ovat nyt ilmeisesti sitten tässä mukana. Selvä. Mitäs ihmiset, jotka täällä Suomi ensin leirissä ja muutenkin Suomi ensin toiminnassa mukana, niin minkälaisia, onko mitään yhdistävää tekijää näillä kaikilla ihmisillä? Siis minkälaisia huolenaiheita tai niin kuin, minkälaisia... Suomen tulevaisuus on se pääaihe. Joo. Tää ei voi mennä näin kauan. Entä jos tulee vaikka, onko täällä paljon työttömiä tai onko täällä mitäs? On myös työttömiä. Joo. Ennätysmäärä. Joo. Niin kuin täällä siis tässä toiminnassa mukana vai? Ei, siis Suomessa ylipäänsä. Suomessa ylipäänsä. Me ollaan työssäkäyviä ihmisiä. Mäkin tulin just töistä. Joo. Mitä sä teet? Puuseppa. No. Mitä sä teit tänään duunissa? No mä tein vaatekomeroita. Vaatekomeroita. Kauan kestää aikaa yhden vaatekomeron tekemiseen? No
se riippuu vaannekomennosta. Mikä on parasta puuta työstää siihen tarkoitukseen? Joo, nehän tehdään levystä. Niin, vanerista. Niin. Siinä ei ole ehkä sellaista puuseppätyä romantiikkaa aina, jos se on vaan vaneri. Se on vaan yksi ala, ja sit on rakkoset ja kaikki. Kyllä, kyllä. Ei nyt puhuta mun työstä. Niin, tää lähti se lähti kieltämättä. Kyllä sä oot näköjään lukenut mieskusanat, mutta puheenjohtaja heti kun ollaan hankalissa. Ei kun mä haluaisin kuulla lisää, siis se, en mä muuten... Sä itsekin tiedät tän tilanteen. No kun musta tuntuu, että mä jotenkaan niinku, en tiedä hirveästi, koska musta tuntuu, että mä oon aika silleen niinku, mulla menee ihan tavallaan hyvin. Tavallaan mä oon semmosessa aika omassa kuplassa ja mulla on työpaikka ja mulla on opiskelupaikka ja mä asun Helsingissä. Niin mulle ei ole hirveästi valitettavaa ja sen takia mä haluaisin kuulla lisää siitä. Tällä hetkellä menee hyvin ja sulla on asiat kunnossa ja sä et näe tätä kokonaisuutta. Nimenomaan ja sen takia mä haluaisin tietää enemmän siitä kokonaisuudesta ja mä haluaisin niinku tietää, että miten siitä saisi tietää lisää. Ja sen takia mä oon tullut juttelemaan esimerkiksi sun kanssa. Kyllä. Niin mut ehkä se mua vähän häiritsee, että kun mulla niinku aidosti kiinnostaisi tietää lisää, mutta ehkä vähän vastaanotto on silleen kylmä. Tuossa kun me ekaa kertaa tänne tultiin, niin sanottiin silleen, että niinku kamera pois ja älä kuvaa ja niinku hyvin silleen... Ei tällä pitäisi mitään salattavaa olla. Niin, mutta miksi ihmiset sitten ei silleen miksi ihmiset kokee sen kuitenkin jotenkin vaikeaksi puhua sitten? En mä tiedä. Ei, meillä on vaikea puhua tästä. Me tiedetään, että Suomi on tässä tilanteessa, niin ei tästä on vaikea puhua. Nämä on totuuksia kaikki. Mitä sä suosittelisit mulle tai niin kuin mun kaltaisille ihmisille, jotka katsoo tätä lähetystä, aika paljon niin kuin nuoria ihmisiä, niin jos haluais laajentaa niin kuin maailman kuvaansa niin kuin Suomen tilanteesta, niin pitäisikö mennä jonnekin? Niin, ehkä sun pitäisi vielä enemmän tutkia näitä asioita ja elää vähän sitä normaali ihmisen elämää arkea. Käydä enemmän katsomassa kouluja ihmisiä, kysellä niiltä ja sitten kaikkia näitä tilastoja ensinnäkin, mistä sulle ennenkin on tietoa. Työttömyys ja leipäjonot ja sen semmoista. Saanko mä kysyä, mikä ikinä sä oot? 42 täytyy. Joo. Niin sulla on niinku enemmän elämänkokemusta kuin mulla, niin koet sä, että jotenkin Suomen ilmapiiri muuttunut tässä se on viime vuosikymmeninä? Paljonkin siitä, ihan parissa 3 vuodessa, kun tää matutulva tänne tullut. Niin. Siis on niin hiljattainen sun mielestä se? Niin... No onhan se nyt tullut vuosien varrella, mutta nyt se on vielä pahentunut aika jyrkkään laskuun toi. Ja miten se niin näkyy se ilmapiirin muutos sun mielestä sun kaltaista ihmisten? Se näkyy tässä jo heti. Ei me oltais tässä tilanteessa, jos valtio hoitaisi asiansa. Meillä on Ruotsi, hyvä esimerkki. Että mitä on tapahtunut Ruotsissa, tiedätkö? Kyllähän siitä aina silleen pintapuolisesti kuulee niin paljon, tässäkin just äsken puhuttiin noista no-go-alueista. Kannattais mennä Rikkeby kävelee vaikka lenkki siellä, tiedät mitä se on ja että mitä se on kohta täällä. Luulet sä, että tänne Suomeen no-go-alue? En mä luule, kun mä tiedän sen. Jos se on tätä tahtia mennään, niin... Mikä sun veikkaus on, missä voisi olla? Se on väistämättä edessä. Missä se voisi olla? Missä? Täällä, Suomessa. Niin, mutta missä päin? No en mä sitä tiedä, mihin ne kokoontuu ne laittomat, mutta... Sehän oli myöskin kielteisen turvapaikan saanut esimerkiksi se, mikä oli sillä rekalla väkijoukkoon. Niin Ruotsissa? Niin, kielteisen päätöksen saanut. Sitä ei viety palautuskeskuksiin. Tuolla on päänkatkojia, niitä ei vedä mikään palautuskeskuksiin, mikä on väärin. Koska niiden pitäisi olla valvotussa olosuhteissa ja sieltä himaa. Sori, mä tässä samalla katson näitä kommentteja. Mut joo, kyllä, ymmärrän. Ei mulla oikeastaan muuta tässä. Joo, mistä kiitos paljon ajasta. Mistä mä tuossa aiemmin kysyin, että mistä niin kun, tai tässä Eero aiemmin sanoi, että mitäs se muotoilikaan, se Yleisradio on jotenkin niin kuin kuitenkin hyvin niin kuin alhaista kastia, mitä tulee journalismiin. Niin, no siis eihän tavallaan mitä Ylet ja mitä sä suosittelisit? Kaikki nämä valtamediat, eihän ne muuta tee kuin valehtelee. Tiedätte, Helsingin Sanomat ei ole mitään muuta puhunut meistä kuin paskaa. Vaikka niillä on faktat pöydässä. Ja mitkä on isoimpia väärinkäsityksiä? No esimerkiksi ne konfliktit, mitä täällä on ollut. Niin kaikki, mitä ne on puhunut, kaikki on täyttä paskaa. Siis jostain niin tappeluista tai no ihan mistä vaan, mitä vaan tapahtuu, niin kaikki väännetään meidän pitkin, vaikka me ei olla tehty mitään. Joo. Niin.
Ihan Aleksis Kivenpatsaan siivoamisesta lähtien. Ai se roskageitti. Niin, siinäkin valehdeltiin. Mikä se sitten oli se totuudellinen? No siellä on netissä videot, niin käy katsomassa. Mitä siinä tapahtuu? Siellä on Staran kaveri tulee, niin sä näet sen netistä, en mä rupea selittämään sitä. Sä näet sen sieltä. Millä hakusanalla? Jos ihmisiä kiinnostaa myös se löytyy sieltä, siellä on video kuulee. Missä se on ne videot sillä? Ne on varmaan Marko De Wittin sivulla ja MVstä löytyy. Okei. No useimmiten on omalla henkilönimen. Joo. Markolla on ainakin ne Staran kaverin nimet. Joo. Tai ne 2 videoa. Tässä tämmönen kysymys. Hanna Urkko kysyy. Kiitos Hanna kommentista ja että olet linjoilla. Hanna Urkko kysyy, että siis onko työttömyys ja leipäjonot maahanmuuttajien vika? Vai miten nämä nyt liittyy tähän? No, ne liittyy siihen, että ensin meidän pitäisi auttaa niitä työttömiä vähäosaisia. Kun ei näytä riittävän rahat kantasuomalaisiin, mitkä on veroja maksanut. Meillä on nyt huonosti. Autetaan ensin niitä, ja jos jää rahaa, niin sitten näitä. Piste. Selvä. Se on siinä. Kiitos. Oliko siinä? Kiitos. Joo, kiitoksia. Niin Jaakko tosiaan on mun nimi. Jallu. Hauska tapa. Hyvää päivänjatkoa. Ja kiitos tosiaan ajatuksistasi. Pakko ottaa taas vettä, tässä suu kovasti kuivuu. Mihin sä kuvaat? Tuubiin. YouTube. Mutta se menee myöhemmin, ei se mene live. Joo, siis kuvaa ihan rauhassa. Kiinnostaa, nykyään niin paljon kuvaajia joka puolella. Joo. Onko teillä näkemys tuosta niinku Suomen tilanteesta? Tai siis... En mä anna mitään lausuntoja. Tuli just tänne viimeksi. Ei nyt oikeasti lausuntoja. Joo. Olisiko sun... Vai ootko sä keskittynyt siihen kuvaamiseen? No, kyllä mulla on. Vai onko sulla mitään näkemystä? En mä oo oikein siinä fiiliksessä. No mutta joo. Tehdäänpäs Roosa sillä tavalla. Tässä aina pitkiä keskustelutuokioita. Varmaan tulee ehkä uusia katsojia tähän väliin. Ja me voisin vaan taas summata, että mitä me ollaan täällä tekemässä. Pitää myös katsoa paljon kelloon. Onko meillä aikaa vielä? Pikkuhiljaa. Siis kiitos. Tässä menee vähän tämmöisiin tiloihin. Tässä on vaikea seurata näitä kommentteja, mitä on tullut todella paljon. Siis kiitos teille kaikille näistä kaikista hienoista kommenteista. Mä nyt tehdään sillä tavalla, että mä nyt tiivistän mikä on homman nimi ja sitten mä vähän selaan näitä kommentteja ja sitten katsotaan mitä tehdään seuraavaksi. Eli jos taas tullaan vähän tänne päin, niin olemme siis Helsingin Rautatietorilla. Tuolla on ikoninen rautatieasema, josta ilmeisesti myös Batmanin Gotham City on saanut vaikutteita. Näytäpäs. Kiinnostaako se lopputulos nyt? Joo, kiinnostaa, mutta voit odottaa ihan sekunnin. Joo. Mä nimittäin vaan summaan nopeasti, että miten me ollaan tässä puhua. Okei. Niin ihan se. Joo, mä ilmoitan meidän omalla porukalla saman tien. Niin joo, okei. Ihan, kiitos. Niin tosiaan ollaan täällä. Erittäin kaunis kesäinen päivä. Mikä ja Yläkieski tuli kommenttia tuolla. Kyllä, ja täällä on ollut siis reilut 3 kuukautta nyt sen tilanne, että tuolla toisessa päässä on turvapaikan hakijoiden pakkopalautuksia vastustavien mielenosoittajien leiri. Kun taas tässä päässä on tämmöinen Suomi ensin leiri, jossa omien sanojen mukaan vastustetaan laittomia maahanmuuttajia. Ja ehkä myös tää banderolli voi summata sitä aika hyvin. Siinä lukee Suomi ensin, emme alistu, emme antaudu, Suomi irti EUsta. Ja tosiaan tää on jatkunut aika muuttumattomana tää tilanne jo pidemmän aikaa siis. Nyt on tullut reilu 100 päivää täyteen. Oliko 100 päivää täynnä lauantaina kenties, tiedätkö? Munkin mielestä oli 100 päivää tuli lauantaina täyteen. Joo. Ja mutta nyt kuitenkin sitten viime viikolla uutisoitiin sillä tavalla, että koska tuonne tulee Kaisaniemen puistoon Maailma kylässä -festivaali, niin sitten kummankin leirin täytyy poistua täältä tämän päivän aikana. Eli siis maanantai-tiistai välisenä yönä. Ja
sitä me tultiin siis selvittämään, koska mua kiinnostaa valtavasti Suomi ensin -leirin ihmiset. Mua niinku vähän silleen, että haluaisin tietää lisää, minkälaisia motiiveja ja minkälaisia syitä ja ajatuksia tässä toiminnan taustalla on. Mikä motivoi olemaan täällä niin pitkään. Ja itse mä tykkään ajatella sillä tavalla, että niin kun kaikki asiat ei tarvitse hyväksyä, mutta aina voi yrittää ymmärtää. Ja tosiaan sitten tultiin tänne, että ajatuksena oli se, että me oltaisiin vähän niin kuin vietetty aikaa tuolla kahvipaikalla ja syöty pullaa, mutta sitten me ei saatu ketään tähän niin kuin messiin. Tämä oli hyvin vähän semmoinen torjuva vastaanotto, musta tuntuu. Sitten me kierrettiin tuonne taakse, me saatiin kuulla, että täällä on siis joku mielenosoitus käynnissä tuolla Kansallisteatterin luona, missä kuulemme Kofi Annan tuolla rakennuksen sisällä. Ja että ihmiset oli sit kiireisiä ja siellä. Mut nyt me tässä ollaan kuitenkin pyöritty jo hyvä tovi, siis 3 lähtien. Tässä on tullut täyteen nyt tuntia 21 minuuttia. Ja pikkuhiljaa musta tuntuu, että on saanut niin kuin ihmisten kommentteja. Ihmiset on vähän havautunut ja mä oon siitä todella kiitollinen. Tässä, jaahas, niin tosiaan, tässä sitten, niin Marko de Vitillä, eli tämä sinitakkinen mies lippis päässä, sanoi, että nyt olisi niin kuin uusinta tietoa siitä, että mitä tähän niin kuin häätöön nyt liittyy. Koska se uutiset on vähän vaihdellut, siis on ollut puhetta siitä, että niin kuin mun mielestä saisi jäädä, sitten on ollut sillä, että kummatkin leirit joutuu lähtemään. Ja sitten mä luin semmoisen uutisen tossa, että tämä leiri saa jäädä, mutta sitten että Suomi ensin joutuu poistumaan. Mutta ilmeisesti tässä on jatkuvasti jotain muutoksia, niin ehkä Marko tietää paremmin. Ja siis kiinnostaa kysyä siitä, että muutetaanko tässä nyt todella, tässä nimittäin kaasusäiliö. Tällainen kuvio tässä on. Mä ehdin jo kertoa meidän porukalla, mutta voidaan kertoa teillekin. Joo, ja tässä kertootko vielä kerran, että kuka olet? Joo, eli Marko de Vitt ja olen tämä Suomi-Maidani, eli laittomat palautettava leirin tää koko kutsuja. Ja nyt sitten niin kaupunki todellakin on meidät häätänyt täältä pois, antanut tosi ukaasi. Ja uskomattomasti siinä oli se, että ne ei suostu neuvottelemaan asiasta. Siitä huolimatta, että ne kyllä sitten antoi noiden laittomien jäädä. Aika erikoiset. Laittomat saa jäädä, mutta sitten suomalaiset, jotka tekee kaiken laillisesti, meilläkin on täysin laillinen mielenilmaisu ja niin edespäin, niin meidät sitten pitää häätää. Ja vieläpä niin, että ei suostuisi neuvottelemaan. No asia kuitenkin muuttui sitten viimeiset 2 tuntia sitten. Ja tässä koko ajan, kun tekin on tässä nyt pörrännyt, niin tämän 2 tunnin aikana niin ollaan oltu yhteydessä poliisiin ja kaupunkiin ja tuohon maailman ikuisesti kylässä -festivaaliin. Ja nyt ollaan saatu sinne lopputulos selväksi. Eli ollaan luvattu poistaa tämä tästä kulmauksesta. Siis mikä? Tämä koko höskä tästä pois. Ja otetaan toi sininen teltta, mikä tuossa on, toi tapahtumateltta. Ja siirretään se tonne pystygrillin viereen. Toi punainen reuna tuossa ylhäällä. Eli sinne me nyt sit siirrytään 1 teltalla. Ja sitten on suuremman valkoisen telta, ja me siirretään sitä vielä muualle, mutta se on vähän yllätys. Mutta että kuitenkin niin tää on nyt sitten ihan rauhanomaisesti saatu hoidettu, eli kaupunki todellakin perääntyi tämän ukaasinsa kanssa. Ja lupa lähteä neuvotteluihin sen jälkeen, kun me sanottiin, että meidät voi tulla hakemaan täältä sitten 200 ihmistä, kun ne istuu täällä. Ja jotkut on vielä ilmoittanut, että he laittaa itsensä kiinni jollakin kettingellä noihin metalliaitoihin. Mutta nyt sitä ei tapahdu. Ei tapahdu, joo. Meillä oli se kapasiteetti, ja niinhän me ollaan jo kerran aikaisemmin tehty, itse 2 kertaa. Joo. 1 kerran ne hyökkäs tuolla Paasikiven patsaan vierellä. Kuka hyökkäs? Poliisi hyökkäsi ja ne oli antanut meille 4 tuntia aikaa poistua Paasikiven patsaan viereltä. Ja me sanottiin, että hetkinen, että eihän tässä ole mitään järkeä, että kyllähän meillä on tässä oikeassa ainakin olla vaikka kylttien kanssa seisomassa, mutta ei, voisitte kokonaan paikalta. Mitä monta lakimies sanoi, että niille ei mitään oikeutta siihen. Ja sitten MV-lehti kutsui yli 100 ihmistä parissa tunnissa paikalle ja oli joku 12 poliisiautoa oli hyökkäämässä meidän leiriä, tuhoamassa sitä, mutta ne sitten perääntyi. Mutta sitten tuli uudelleen kello 6 aamulla ja tuhosi se leiri ja sitten vieläpä ajo meidän kaikki kuvaajat pois. Meidän pääkuvaajalle ilmoitti, että sun pitää poistua koko kaupungista. Eli tällaista poliisivaltiomeininkiä ja valtamiehet ei ollut pätkääkään kiinnostunut tästä. Ne myöskin hajotti mun kylkiluut ja jokainen pystyi näkemään sen videolta,
jälkeen, kun ne nappas mut yhtäkkiä vaan mukaan. Mistä se löytyy se video? Se löytyy MV-lehdestä löytyy tietysti, ja voin antaa vaikka kuinka monta linkkiä vielä siihen. Löytyykö YouTubesta, jos joku haluaa katsoa ja hakea sen? Löytyy. Eli mä en tiedä, no MV:stä kannattaa katsoa Suomi-maidan. Sieltä löytyy kyllä kaikki nämä videot ja sekin video. Mutta joka tapauksessa pointti on se, että silloin kun me tultiin tähän näin, niin silloinkin poliisi käski meidät siirtyä pois. Me silloin sanottiin, että okei, että nyt me ollaan tässä oikein kunnon varustauduttu, että ette pysty meitä väkisin tästä viemään pois. Ja sitten poliisi perääntyi. Me vedottiin vaan kokoontumislakiin. Siitäkin on kaikki videot olemassa. Et meillä on nyt 3 miljoonaa YouTube-katsontakertaa tässä näin muutamassa kuukaudessa, 3 kuukaudessa. Ja just tällaisia tapahtumia. Onko sun mielestä Suomen kansa jotenkin jakautumassa? No kyllä se varmaan on jakautumassa, jos tuolla saa olla laittomien leiri, pyörii tossa noin, ja sitten meillä täysin laillinen meidän oma mielenilmaisu, ja meidän kimppuun hyökätään, meidät halutaan pois, meitä mustamaalataan. Hesari kirjoittaa jatkuvasti kaikenlaisia valheita meistä ihan solkena. Tosi kyllä nyt tänään, oliko se eilen kun ne kävi täällä, niin se oli suht asiallinen haastattelu. Et toivottavasti nyt mennään parempaan suuntaan. Me oltiin 3 kuukautta tässä, yksikään suomalainen valtamedia ei suostunut tulemaan paikalle meidän leiriin ja haastattelemaan siellä, kuvaamaan yhtään mitään. Kerro. Ai kävi vai? Joo. Okei, haastatteluko minua? Ette minun haastattelu? Ei, kun sä et ollut, se kyllä näit, sä olit siinä kuvassa, mä näin. Okei. Mut sä et ollut, sua ei haastateltu, se oli, Roosa ehkä muistaa, Roosa meidän kuvaaja. Markus Annikan kanssa käytiin. Olisitte tullut... Kiasma edessä oltiin, te olitte. Te olitte siellä joo. No se on vähän eri juttu, koska me ollaan nimenomaan oltu tässä. Se oli se paikka, minne poliisi yritti laittaa meitä pois tieltä. Että ne nähdään se huumenarkkarien puistoa. Täydelliseen pimeyteen. Mutta me tultiin tähän, ja tässä me nyt ollaan oltu yli 2 kuukautta. Ja yksikään valtamedia ei tullut millään tavalla koskaan haastattelemaan yhtään mitään, ennen kuin nyt 2 päivän aikana, mikä sinänsä on positiivinen. Mutta meillä oli kyllä paljon Itä-Euroopan telkkariohjelmat ja sun muut toimittajat tuli jatkuvasti käymään. Unkari taisi olla jo. Joo, Unkari, Latvia, Viro, joo. Tässä Jussi Saarelma kysyy kysymyksen, että ihmisiksi, kiitos Jussi kommentista, tässä lukee, että ihmisiksi, jotka koko ajan valittavat, ettei valtamedia noteeraa heitä ja että ihmisillä ei ole oikeita faktoja, nämä tyypit on hämmästyttävän nihkeitä jakamaan niitä faktoja, vaikka suoraan nyt valtamedia niitä kysyykin. Ja mä pystyn samastumaan tuohon, koska mä olen tosi monelta kysynyt tuolla, että kertokaa siitä niistä ongelmista ja kertokaa sitä hädästä. Ja tosi monet on mulle sanonut, tai tosi monet, mutta muutamat on sanonut mulle, että en mä nyt jaksa kertoa tai sä et tiedä näitä niinku juttuja, että selvitäpäs lisää. Mutta siis mä yritän tässä nimenomaan selvittää ja sit niinku tulee hyvin nihkeitä vastaanottoa, niin mikä homma tää on? Eikö joku just kertonut sulle pitkän aikaa omista mielipiteistä? Mutta se on ihan selvää, että meillä on nämä omat tyypit, jotka on niinku enemmän tällaisen tiedottajan roolissa ja osaa kertoa asioista. Sitten täällä on ihmisiä, jotka tulee vaan käymään kahville ja niin edespäin. Jos olette sellaiset ihmiset, jotka tulee vaan käymään kahville, niin kuin tossakin, niin eihän niillä ole nyt niin mitään kauhean pitkää selostusta valmiina teille. Ja toinen asia on se, että ne inhoaa teitä sen takia, että olette valehdellut niin valtavasti valtamedia koko ajan valehtelua. Mun mielestä on epäreilua sanoa, että niin inhoaa meitä. Siis en mä ole mikään yleisradio, niin kuin koko yleisradio. Mä oon vaan yksi tyyppi työparin kanssa tästä. Mä oon aidosti kiinnostuneet tästä tilanteesta ja mä haluaisin tietää lisää. Ja tässä niin kuin Jani Hietalakin heittää, että mikä juttu tää, että nämä ihmiset on sitä mieltä, että heitä ymmärretään väärin. Ja sitten kun joku vilpittömästi kysyy, niin vastaa sen, että en mä rupea selittää tai kyllähän sä nyt tiedät. Niin mun mielestä se niin kuin, mun mielestä on vähän kohtuuton. Kuka vastaa sun kaikkiin kysymyksiin? Tuolla on moni muukin. Siis kiitos. Sori, mä vähän kiihdyin. Joo, ei, se on hyvä vaan. Ja moni muukin tuolla vastailee kysymyksiin, mutta se on ihan selvää, että moni ihminen ei halua antaa mitään erityisiä haastatteluja. Se on jo tosi suuri asia, että menee johonkin julkisuuteen. On ihan selvää, että moni ei tällä tavalla halua. Mutta jos te kertoo etukäteen, että olette tulossa, me kerrotaan, että hei, tulkaa tänne kaikki, jotka haluaa kertoa omia mielipiteitä, niin tuossa on vaikka 10 ihmistä jonossa, mutta kun sä yhtäkkiä kävelet tän yllättää, niin onhan se selvä. Toi on hyvä pointti, mä ymmärrän kyllä ton pointin myös. Joo. Mut mitä sä sit haluaisit, koska täällä on varmasti paljon ihmisiä, jotka on kiinnostuneet siitä, että haluaisi just ymmärtää vähän paremmin. Kävelee tästä joka päivä tietysti ohi, mutta sitten on ehkä vähän mystistä se, että mitäs ihmisiä täällä nyt oikeasti onkaan. Niin miten sitten voisi ymmärtää paremmin näiden ihmisten motiiveja ja syitä ja elämäntilanteita? Siis niiden, jotka ei ymmärrä meidän toimintaa vai? Niin, siis mä tarkoitan vaikka itteni kautta. Niin mä sanoisin suoraan, että kyllä mä elän silleen
tunnistan sen mun oman kuplan. Mä asun pääkaupungissa, mulla on työpaikka, mulla on opiskelupaikka, mulla on hyviä kavereita ja silleen asiat elämässä kunnossa. Mut kaikilla ei todellakaan ole elämät kunnossa. Me käytiin tuossa pari viikkoa sitten leipäjonossa kuvaamassa ja siellä oli 300-metrinen jono Myllypurossa ja niitä on se oli vasta niinku murto-osa kaikista hädässä olevista ihmisistä. Jos haluaisi ymmärtää sitä Suomen tilannetta paremmin, niin nyt sä saat niinku Yleisradion toimittajalle sanoa, että mitä pitäisi tehdä. Niin, no meillähän on täällä ollut nimenomaan ruokajakelua. Elikkä tässä jos mä haluaisin hiffaa paremmin, päästä paremmin kärryille siitä niin monen ihmisen arjesta ja huolenaiheista ja sitä kautta ymmärtää. Niin se huolenaihe just on se, että Suomessa leikataan koko ajan pienituloisilta. Pienituloisia täällä kyykytään koko ajan ja samaan aikaan me pääsetään tänne näin laittomia järkkäämään jotakin tällaista leiriä tohon noin. Ja miljardeja menee jatkuvasti tällaisille turvapaikanhakijoille, jotka kulkee 10 maan läpi. Miten sanoit? Mä kuulin jotain yläkioski, miksi haastattelitte rasisteja. Se olisi se on erittäin kiinnostava Joo, kyllä niitä on koko ajan. Kattokaa meidän YouTubea. Eli joka päivä tässä tulee ainakin 10 ihmistä, jotka näyttelee keskareita, tulee huutamaan ja kaikkea muuta. Ja sitten kun sä menet katsoo niin tuolla siis hyvin harvoin kuka tulee häiritsemään leiriä. Ja jos joku tulee sanomaan sen pikkusenkin, niin poliisit kutsutaan välittömästi paikalle. Tänään siellä oli muuten mörkö. Mörkö? Tiedätkö mikä on mörkö? Tämmönen semmoinen, missä paljon antenneja ja... Niin, eikö tää on sen poliisin erikoisjoukkojen auto? Elikkä ihan pienikin häiriö tuolla laittomien... Sellainen bussi. Niin. No sellainen suuri Mersu, jättesuuri Mersu, erikoisrakennettu. Mä luulen, että Mörkö oli semmoinen kommunikaatio. Ei, se ei ole se. Vaan tää on erikoisjoukkojen auto, erikoispoliisijoukkojen auto, joukkojen hallinta, jouha, mikä se onkaan. Mutta se pointti on kuitenkin se, että täällä näin, niin tän tulee paljon tavallisia ihmisiä ja meillä on täällä ruokajakelua monina päivinä. Ne kertoo valtavasti ongelmista. Meillä on paljon täällä myöskin asunnottomia. Meillä tuli asunnottomat tänne puhumaan meille siitä, että heidät on heitetty diakonissalaitokselta pois sen takia, että sinne saadaan laittomia tilalle. Me tehtiin siitäkin videofiilimi, sitäkin katsottu 10 000 ihmiset. Käännetään samalla, näkyy ilmi tausta tästä. Kyllä, ja tuuleekin aika pahasti. Joo, mutta se pointti on kuitenkin se, että meillä oikeasti tulee tämän koko ajan ihmiset, jotka kertoo, kuinka kauheassa tilanteessa he on. Ja monet on jopa asunnottomia, ja me autetaan heitä sitten. Ja myöskin sillä tavalla, että me mennään, tuossa on diakonissalaitos, se oli tuossa noin pari-kolme viikkoa sitten. Ja me mentiin heidän suomalaisten asunnottomien kanssa kysymään sinne, että hei, että minkä takia te poistatte suomalaiset asunnottomien yömajasta ja otatte tilalla laittomia. Ja tää on vaan totuus siitä, ja vieläkään ei ole valtameille kauheasti kiinnostunut tästä. Okei. Mitäs täällä Adveleksi, kiitos sun ajasta. Kiitos kun sä kerrot tästä näin ensinnäkin. Mä arvostan sitä. Adveleksi Halmes Virta on kysynyt jonkin aikaa sitten tässä jo tällaisen kysymyksen, että mutta eihän se ole niiden maahan tulijoiden vika, että hallitus kusee kansan päällä. Niin, että eikö täällä kuitenkin ole sellaista maahanmuuttaja vastaista. Mä oon kuullut tässä, tuolla yksi tyyppi huusi noille mielenosoittajille jotain shut the fuck up ja sitten täällä on ollut puhdistusmielenosoitus tuossa vieressä, missä ihmiset huusi, että te ette ole suomalaisia ja te ei ikinä tule suomalaisia. Ja mä olin aistivinani niin siinä paljon vihaa. Miten nää liittyy? Joo, en mä halua olla sulle epäystävällinen, mutta sä oot totaalisen vihalla. Siitä huolimatta sä oot Ylen toimittaja. Et sä tiedä, että nämä puhdistajatyypit, nämä on natseja, fasisteja ja kaikkia sekopäitä. Ja me tuomittiin ne tässä varmaan 10 kertaa. Jopa Hesarikin tajus kertoo siitä, että me tuomittiin ne täysin. Se pitää paikkaansa. Joo, kyllä. Eli me ollaan täysin eri porukkaa kuin ne. Ja sen takia myöskin nyt meillä on ihan asialliset suhteet tonne vastaleiriin. Et nyt ne on oppinut sen, kun anarkistit on alun perin selitti noille, että me ollaan just näitä puhdistajia ja kaikki muuta vastaan. Me tullaan hyökkäämään tonne. Ja sen takia ne oli tosi aggressiivisia. Mutta sen puhdistusmiakkarin jälkeen ne tajus, että me ei olla hyökkäämässä kenenkään kimppuun. Me halutaan vaan herättää Suomen kansa. Me ei olla minkäänlaista väkivaltaa, me ollaan täysin rauhanomainen ryhmä. Ja se taas, että oikeasti se on totta kyllä näinkin, että Suomen hallitus kyykyttää varsinkin pienituloisia koko ajan. Ja varmaan tekisi sitä ilman noita laittomiakin ja turvapaikanhakijoita, mutta se tekee sitä vielä enemmän, koska se raha kuitenkin siirretään suureksi osaksi nimenomaan tällaisille elintasosurffareille, jotka kävelee 10 maan läpi tänne Suomeen. Kuka heitä muka Ruotsissa vainoa? Ne on tullut Ruotsista kaikki. Mitä ihmettä pelleilyä tää on? Tässä herätään hallituskellot jokaisella, että onko tämä aito? Niin.
Veli Matin Mikko kysyy, sori mun keskitys vähän, tsiikan kommentteja tässä näin, niin, mitä pitäisi tehdä, Marko? Jos sä olisit Suomen johtaja, no hei, mitä sä tekisit? Meillä on tuossa tuo banderoli takana, eli ensinnäkin ulos EUsta, ulos eurosta, ja sitten kunnon rajakontrolli. Ja sitten tietenkin meillä on vielä tämä, että hyvin tärkeää, että me saadaan takaisin sananvapaus. Se, että Helsingin poliisilaitos yritti sulkea koko MV-lehden totaalista, ihan totaalista niin pohjois-korealaista meininkiä. Luojan kiitos kuitenkaan, niin tuomioistuin ei lähtenyt mukaan siihen. Mutta sen jälkeen sitten niin Helsingin poliisilaitos niin alkoi jahtaamaan Ilja Janiskinia. Aivan käsittämätön sananvapauden vastainen kampanja täällä Helsingin poliisilaitoksessa. MV-lehdessä on valheellista tietoa. Miten niin? Sinun pitää siis, no Hesarissa ja Yleensä vasta nyt onkin valheellista tietoa. Se pointti on, että kaikki mediat, niin kaikissa niissä on jotakin vikaa, niin silloin sun pitää nimenomaan lokalisoida se ongelma, että mikä juttu siinä on virheellinen, ja sitten tästä alkaa vääntää, eikä sillä tavalla, että me halutaan nyt, että koko Hesari suljetaan sen takia, että siellä on joskus jotakin virheellistä tietoa. Ja mun pitää nimenomaan sanoa se, että mikä se valhe on, ja paljastaa se valhe. Ja MV-lehdessä on se suuri ero teihin ja Hesari on se, että se jatkuvasti julkaisee alkuperäismateriaalia. Mä itse kuitenkin historioitsija. Niin alkuperäismateriaali on se, mikä kaikkien toimittajienkin pitäisi nimenomaan pyrkiä hankkimaan ja saamaan tietoa. Ja MV-lehti julkaisee koko ajan tätä alkuperäisiä materiaaleja sillä tavalla, että videoita mitä tapahtuu. Ja jos sä näet sitten videosta esimerkiksi tämä niin sanottu kaasutustapaus, tai sitten tämä, kun Helsingin kaupunki kieltäytyi puhdistamassa millään tavalla Aleksis Kiven ympäristöä. Ja Hesarin mukaan se johtui siitä, että me ollaan mukaan uhkailtu jotakin kaupunkityöntekijää, mikä oli totaalinen vale. Ja jokainen pystyi myöskin näkemään se siitä videosta, missä kaupunkityöntekijä tuli tänne sekoilemaan ja herjaamaan meitä. Eli tämä pointti on se, että katsokaa ne alkuperäismateriaalit, katsokaa ne videot ja päättäkää itse. Ja MV-lehti antaa ihmisten itse päättää, että mitä mieltä ne on asioista sillä alkuperäismateriaalilla. Selvä. Kiitos, sori mä jäin lukemaan näitä. Joo, me voitaisiin ehkä vähän taas kiertää vai mitä, Roosa? Ja pikkuhiljaa meidän itse asiassa pitää lopettaa. Olisiko lähtenyt vielä kerran semmonen niin esittelykierros tästä lehdistä? Joo, tehdään vaan. Hei, kaikella on tuttavuudella tässä. Joo, kyllä. Erittäin hyvät. Mitäs täällä on? Hyvä, joo, näytetään tässä on tällainen Suomen vaakuna. Joo. Pitääkö joku kiitos? Joo. Näytetään toi ruokateltta saman tien. Eli täällä on myös erilaisia ruokia. Ne on niinku näissä muovilaatikoissa, sen takia täällä on valtava rottaongelma. Joo. Eli missään ei niin paljon rottia oikeastaan ole kuin tässä Aleksis Kiven ympärillä. Niin, näissä pusikoissa. Joo, nimenomaan. Ja tuolla on vielä reikiäkin varmaan. Eli kaupunkihan yritti niitä peittää. Ja me kerrottiin kaupungille, että tämä on valtava rottaongelma, tehkää nyt Herran Jumala jotain. Ja kesti pitkä, monta viikkoa, niin kun sieltä tuli sit joku myrkyttäjä, joka on nyt yrittänyt myrkyttää niitä. Okay. Ja pahinta on siinä, että joku hullu täällä kulkee ja ruokkii rottia. Mä näin semmoisen videon. Joo, me ollaan yritetty saada kiinni sitä. Ja se tuo 3 eri kasaa tonne noin Aleksis Kiven patsaan taakse. Joo. Ja oikeesti syöttää niitä. No mitäs sitten täällä on? Toivottavasti jo siistiä, mä en oo nyt yhtään, nyt ei oo sensuroitu. Täällä on aggregaattiin pöriseen ja tästä tulee sähköä. Niin, täältä tulee sitten sähköä. Mites mitä tää tarkoittaa? Tässä lukee jihadistit ulos. Joo, se on aika simppeli ymmärtää, eli me tiedetään, että turvapaikanhakijoiden joukossa on tullut paljon jihadisteja. Mehän ollaan saatu kiinnikin, tai me mut siis viranomaiset loppujen lopuksi siitä just, että MV-lehtihän on paljastunut useita. Joo, täällä oli kai kuule oikein mitään. Meidän sähkölähde juuri sen takia. Se on meidän sähkölähde juuri sen takia, että meillä ei ollut oikeastaan varaa hankkii kaupunkisähkö, se noin 1 000 € täytyy maksaa. Mites ne jihadistit, kuinka moni ehkä heistä on jihadisteja? Hyvä kysymys. Sen takia sitä paperit pitäisikin tarkistaa jatkuvasti. Eli siellähän nyt on löytynyt vaan kuulemma 1. Eli Porin poliisihan on tehnyt niin, että se käy kirkoissa, kun kirkothan piilottelee näitä laittomia, niin Porin poliisi on käynyt ja löytänyt tällaisia laittomia.
niin me ollaan ihmetelty sit monta kuukautta ihmetelty, minkä takia Helsingin poliisi ei mene noin laittomien leiriin, minkä takia ne menee kahville tonne noin. Eli minkä takia ne ei sit niinku ala vaatimaan noiden papereita. Ja Helsingin poliisi on kieltäytynyt tekemästä useita kuukausia, kunnes sitten pari viikkoa sitten ne vihdoin viimein kysyi yhdeltä. Ja se oli sellainen, mikä oli ollut tosi pitkään jo laittomana maassa. Selvä. Ja tässä on tämmönen, mikäs tämä on? Joo, siinä on just näitä riistakameroita. Riistakameroita, jotka valvoo aluetta. Koko ajan. Onko tänne tullut mitään hyökkäyksiä? On. Siis mähän kerroin just aikaisemmin siitä pullohyökkäyksestä. Voidaanko mennä tänne? Joo, kyllä. Sitten meillä on sitten somalit, itse asiassa hajotti mun ensimmäisen puhelimen. Et somalit, oikeastaan tää on niinku pahin ongelma just noin somalit, ne on niin aggressiivisia. Ne on itse asiassa niin aggressiivisia, että noin turvapaikanhakijaleiritkään ei hyväksy somaleita sinne. Et sen takiahan siellä on vaan afgaaneja ja syyrialaisia. Anteeksi, irakilaisia. Täällä on tää eilenkin pieni hyökkäys. Eilenkin oli hyökkäys, kerro vähän. Se oli niinku minä ja Kalle ja Tatu ja... Mutta nyt on semmonen juttu, että niin tässä on televisio ja tällä tää näyttää, mutta meidän pitää alkaa lopettelemaan nyt valitettavasti. Mennäänpä Roosa vielä tonne ulos, kerron loppupaketoinnin ja sitten sitten se on siinä, mutta kiitos paljon ajasta. Kiitos. Hyvää päivää. Kiitos. No niin, Jallu, maistuuko tässä vaiheessa pulla vielä? Ei kiitos. Okay. Me lähdetään menemään nyt. Kiitos vielä kun kerroit. Niin, hyvä ja toivottavasti tulee hyviä puutöitä. Joo. Hyvä. Selvä. No niin, voi vaan. Siinä oli Jallu Puuseppä, joka valitteli siitä, että ei ole elämä helppoa täällä. Puhuttiin just siitä, että täällä on hyväosaisia ja vähän huonompi osaisia ihmisiä. Siitä mä oikeastaan halusin vähän kuulla lisää, mutta se ei osoittautunut ihan helpoksi tehtäväksi, koska selkeästi tää on aika tunteellinen aihe ja semmonen, täällä on paljon ilmeisesti yleisradiota kohtaan ennakkoluuloja ja meitä suoranaisesti haukuttiin. Itse asiassa kummaltakin puolelta. Tässä sanottiin sillä tavalla, että tai mä en tarkoittanut välttämättä tässä sitä kumpaakin puolta, mutta tässä leirissä ihmiset sanoi, että me ollaan vähän niin kuin valemedia ja niin kuin huonointa journalismia. Sitten tuossa käveli yksi nuorisoporukka ohi, jotka huusi, että Yle Kioski, miksi te haastattelette rasisteja. Eli tää nyt on vaikeeta yrittää saada asioita selville. Mutta kiitos teille kaikille kommenteista ja pahoittelut siitä, että en pystynyt hirveästi niitä ottaa esille ja vastaamaan niihin, mutta toivottavasti kuitenkin tästä nyt jotain sai selville. Olisi kiva kuulla palautetta, laittakaa jaakko.keso@yle.fi osoitteeseen tai sitten ihan vaan Facebook-viestiä Kioskille. Myös tulevat aihe-ehdotukset kiinnostaa, mistä haluaisitte liveä. Mutta minä kiitän ja Roosa kameran takana kiittää. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!